Striimitoimija, morjesta. Meillä on live-unboxingi tällä hetkellä. Tarkoitus tänä illan aikana, seuraavan 4 tunnin aikana, aamu 3 luultavasti vedetään ja unboxeta Ground Zero Hydrogeni XSPL D1. Unboxeta, se on nyt on jo pois paketista, mutta käydään läpi mitä pitää sisällä. Evillen SJCAM SJ7 Star 4K videokamera. Mä oon ottanut vähän pätkiä, mutta mä en ole vielä kerennyt katsomaan miltä se näyttää. Näistä kaikista tulee erikseen video sitten tonne YouTubeen. Tehdään erikseen sitten pätkät. Kaikki tulee YouTubeen. Meillä viime livestä vielä julkaisematta on englanniksi Alfardi Hannibal Discountista pätkä, ja sitten viimeksi meillä on tuolla Alfardin Machete, joka on jo vähän avattu ja narautettu ja kuunneltu. Tästä me tiedetään jo, koska Christianilla on näitä 2, niin tiedetään jo vähän millainen toimii. Mutta toimi testattiin sitten erikseen ihan Ground Zero Radioaktiven peruskotelossa, että millainen se toimii. Siitä sitten lisää myöhemmin. Ja nyt oikeastaan ihan ensimmäisenä minä tarvitsen sipsejä ja sitten minä tarvitsen lisää pepsimaksia ja sitten me ruvetaan tekemään. Mitä sä haluut? Siis täällä on nyt hirveästi kysymyksiä. Onko? Mä en vaan koitan, että sä niin kun saa puhuttua ton puhees loppuun. Jatketaan sitten tässä välissä, aina joka välissä, niin noita question and answer, että jos teillä on jotain kysymyksiä tai haluatte tietää jotain etukäteen näistä, niin käydään vähän läpi, ja sitten jossakin vaiheessa tässä illan mittaan, niin unboxataan. Yes. No mitäs sun päivä on mennyt? Tänne no, ekaksi kysyttiin. Aamulla oli aika kova pissahätä, sit kun mä siitä selviydyin, niin sit mä lähdin kattoo poikia. Pojat on nyt Porissa tuolla vastasyntyneiden teho-osastolla tai tehotarkkailussa ja olin siellä ja sitten on vähän hämärää, sit mä menin, tähän mä sitten tein. Sit sä tulit tähän. Mä tulin kotiin, sit mä tökein konetta ja tein spacer-rinkulaa sille mun supparille, mistä on tullut nyt uudet kuvat. Ne on Instagramissa levinnyt kaikki Banger Bros ja mitkä nämä SPL Addictsissa on jakanut sitä kuvaa. Ja sitten me mentiin tänään sitten uudestaan kattoo poikia. Ja nyt me ruvetaan striimaamaan. Ihan hyvin. Villelle tasoa lisää. Eikö, mä käänsin silloin sitä mikrofonia. Okei. Mistä nimi peränurkka tulee? Peränurkka tulee siitä, että me ollaan aina peränurkassa. Itse asiassa meidän pojatkin on peränurkassa tuolla Keskolassa, huone 7, aivan perimmäisessä nurkassa. Kyllä. Jan Andreson Lani-maailmasta, siitä on video. Joo, mä tein siitä videon tonne YouTubeen. Lähti siitä, että peränurkassa oltiin Lani-täpsyl-tapahtumassa ja ollaan henkeen ja veren nörttejä ja Dungeons and Dragons ja World of Warcraftit ja Diablot, kaikki. Diablo. Kyllä. Paulallakin on esimerkiksi Dance Gamingin I Survived Horror Month -paita, eli Dance Gaming Twitchissä pitää semmoista livestreamia kuukauden, koko Halloween kuukauden ajan, niin viimeksi ostettiin toi paita sieltä. I Survived. Missä Christianin Nissani on? No se on Raumalla, Christianin saunan takana, ei nyt ihan saunan takana, mutta saunan edessä. Odottaa siinä. Lassi Tommi kysyy, tekeekö valmiilla aktiivisupparipaketilla mitään? Tekee. Se on hyvä paketti, esimerkiksi toi Phoenix Goldin 199 paketti. Siinä on aktiivisubi, siinä on kaikki piuhat, RCA, tasosäätimet, virtajohdot, sulakkeet, noin herätepiuhat, kaikki mahdolliset 199. Ja se on vielä yllättävän hyvä soiva setti ja sopii ihan perusakulle ja perusmopoautoon. Wolfi, moi Ville. Mersu harrastaja. Noi Alfardit pitää sitten unboxata ilman paitaa Putin aksentilla puhua. Tätä mä hihittelin tähän portaani. Ota sä tuo mä. Joo. Tuo mulle pepsiä. Pääsäks sä siitä? Siinä on paljon piuhoja. Sitä en. Tyhmeen tota kautta. Joutuu urheilemaan. Mm-hmm. Saatana. Mitäs täällä sitten on vielä tullut? Sen takia mä luen teidän kommentit, että sitten kun YouTubesta joku katsoo tätä 4-5 tunnin epistolaa, niin näkee, että tietää mitä joku kysynyt.
Joo, eikä vaan sillä lailla, että vastaillaan vaan silleen, että joo, oli se, niin mikä oli? Niin. Jupe T kysyy, mikä on paras basso, mikä teillä on ollut? No, se oli kyllä pirun hyvä se JBL:n P122. Mä tykkäsin siitä kans. It's my personal favorite. Se oli kyllä pirun hyvä basso. Ehkä se oli ensimmäisiä niitä, niin, mut no en mä tiedä, siinä oli semmoinen pehmeä hyvä soundi. Tyhmyyttä myytiin pois. Tai oikeastaan ahneuttaa. Persaukisuutta. Ei kun ahneuttaa, me haluttiin lisää. Lisää bassoa. Lisää bassoa. Moi lol kakka, moro Ville, moro. Ja tarkennukseksi minä en häivy pois striimistä muuta kuin röökinajaksi. Ja hakemaan mulle pepsimaksia. Ja hakemaan tolle pepsiä. Jupe T kysyy, tiedättekö Bad Boys Tuning oululaisen autokerhoon? Nyt täytyy sanoa, että kuulostaa tosi tutulta, mutta ei oo mitään käryä. Mä voisin itse asiassa pikkasen katsoa tota mikkiä lisäksi, kun nyt ei tuolla pitäisi mikään kissa koikkaloikkaa tuolla pöydällä, niin vähän nostan tuolta karvan verran. Noni. Yes, sir. Thank you very much. Anything else? Missä ne mun sipsukat on? Mitkä sipsit? No ne ruissipsit. No ne on jossain tuolla. No. Eiköhän mä tällä pärjää. Vastaillaan vielä tässä vähän ja sitten ruvetaan unboxailemaan. Aloitetaan vaikka tosta SJ-kamista. Kiitos. Eikö CX-X, eikö Deka Fastrassa ollut noita JBL:iä? Muistaakseni oli. En muista montaa kappaletta, mutta niitä oli siellä. XE2W, onks Villellä kokemuksia Easy Audiosta? Itselle tulossa on se uusi 1600. Mun mielestä on, sehän on tämän Toni Pasasen, eli TP-importi maahan tuoma pääte, mallimerkki. Se on aika raaka kopio CT-soundista, käsittääkseni tulee jopa samalta tehtaalta, mutta vaan Easy Audio lätkä päällä. Antaa mitä lupaa. Se on silleen hyvä pääte, että se antaa mitä lupaa ja siinä on hyvät protit. Hyvä pääte. Minkä takia mulle ei ole niitä? Sen takia, koska mä tykkään DD:stä. Easy Audio on semmonen, se jätkä niiden Easy Audion merkin takana, niin on aika pitkän linjan Max Boomin harrastaja ja se kyllä tietää mitä se tekee, niin ne on fiksuja päätteitä mun mielestä. Ei missään nimessä ei lyö rahaa mihinkään kaivoon, jos niitä ostaa. Noa Niskala kysyy, Ville, ehdotuksia, minkälaiset 20-tuumasta kannattaisi laittaa mopoautoon niin, ettei mitään järeitä, vaan semmoiset edullinen ja hyvin soiva. Mitähän mä tohon sanoisin? Edullisimmista päästä hyvin soivia suppareita löytyy esimerkiksi DDL:ltä 500 sarja 50. Sitten löytyy Crown Zedon Radioactive-sarja 10-tuumaisia. Alphardin Makkete, ei kun Hannibaali-sarja. Toi Makkete oli tosi hyvä, niin en epäilekään, etteikö se Hannibaali olisi hyvä. Sitten löytyy yksi todella hyvä merkki, mutta se ei ole kauhean halpa, niin on esimerkiksi Alpinen Type R. Ihan kipeen hyvä 10-tuumainen basso. Sitten löytyy Hertziltä löytyy se SPL Show-sarja, se on niinku autosounditestivoittajia, mutta ne pyörii sitten jo siellä 200 korvilla. Se DD50-sarja on, onkohan se nyt 99 kappaleelta. DD200-sarja voisi olla myös semmoinen, mutta sitten vähän riippuu siitä tehosta, mitä sinne ajaa, joku 200 400 wattia, ehkä 800 wattia, ne voisi 20-tuumat 200-sarjalaista ajaa ja niiden hinta on on se 69 vai 79 euroa kappaleelta, mutta se menee äkkiä sinne 150 euroa sitten se 20-tuumasta, joten kannattaa lähteä liikenteeseen valmispaketilla. Mä en voi enempää mainostaa sitä Phoenix Goldin 199-sarjaa, koska siinä oikeasti tulee kaikki.
Sitä mä lähtisin ensimmäiseksi tekemään ja sitten heti seuraavaksi niin lähtisin sitten jo jotain 12 tuumasta ja kilowattitehoa ja sitten täytyy olla lisäakkuu. Mut. Jan Andersson Noah, DD50 on ok. Se on kyllä hyvä. Me ollaan soitettu 250 niin 147 desibeliä peukeutista. Ja se oli 4 asteen pämppärissä. Ja. Nyt täytyy vähän maistaa uutta sipsukkaa. Oletteko te maistanut Linkosuon sour cream ruissipsejä? Valkosipulit. Hyviä. Tätä kuunnellaan sit loppuilta. Helvetti, mun piti hakea se. Markus Jokinen kysyy, mitä tehdä lörpöttävälle kattoluukulle? Sikaa ja pönkä. Lassi Tommi, tarkoititko sitä aktiivisuppari, sitä 199 autostudion omaa? En, vaan Phoenix Gold. Joku voisi olla näppärä, esimerkiksi minä. Ottaa tästä tämän sivustriimiläppärin ja hakea tosta Hifistore Ore. Mennä tonne. Tuohon laittaa, se oli joku Phoenix Goldi Zeta, joku Zeta 21 DDZ12, ei saakeli, 4 000 supi Phoenix Gold. Mitä? Z112AB. Tosta nappaan kopion ja tosta laitan toi setti. Tota mä suosittelen 200 euron setiksi. Huomio, poista verkko-osoitteet ja yritä uudelleen. What? Mäpäs kirjaudun tänne sisään peränurkkanani. Lisää tili. Team. Saat pajailla kisuja kun tulet, Ville. Moi moi, Jani. Peräurkka. Mikä? Änne puuttuu. Mihin sä oot tän jäänyt? Mihin kysymykseen? En oo itse asiassa ihan varma. Phoenix Goldia niin. Tai supparia mä katsoin. Niin, sit ilmeisesti toi oli nyt siihen liittyvä tuo. Odotas, mennään vähän ylöspäin. Niin, kato, kun se kattoluukku tarvii saada vielä auki. Matto, puukko, sikaa ja pönkä. Jos se kattoluukku lörpöttää, niin siihen täytyy laittaa bitumia. Ei se oikein mitään muuta vaihtoehtoa. Se täytyy saada niin raskaaksi. 9000 tilaajaa on mennyt rikki peränurkan YouTube-kanavalla. Pienet uploadit siitä. 10 000 lähestyy. Ei ole mitään käryä, mitä voisi tehdä joku tykkää jaa vaihda varasta osasto. Nyt mun pitää päästä siihen tiin peränurkan liveen. Mä pääsen linkkaamaan teille sen Phoenix Goldin uudet vierailijat. Heitä kyssäriä, jos siellä on. No mä just koitan niitä tästä kattoo. Tietääkö kukaan, kuka omistaa Autostudion firman? Mersu harrastaja kysyy. Autostudion firman? En nyt muista, kuka se kaveri nimi on, joka sen omistaa. Mun mielestä se on semmonen vähän vanhempi kaveri ja se ei ihan hirveesti pidä oo niinku mikään sosiaalisen median käyttäjä. Ville, mielipide. Karjuva koira. What the fuck is it? Mikä on karjuva koira? Pitääkö mun mennä Facebookiin katsomaan se? Missä vaiheessa Volle on? Volle on vielä ihan purku, ei nyt purkutuomio, mutta
Itse asiassa mä mietin sitä, että kun Hartikaisen Ville on lupautunut tulemaan ensi viikonloppuna Poriin, lähettäis kimpassa hakemaan vaneria. Salasanasi vaihdettiin noin 3 vuotta sitten. Että lähdettäis kimpassa hakemaan vaneria ja rautaa ja mentäis vähän ruksaamaan Volvoa. Tosta mä pääsen liveen. Sitten tehdään vielä pieni mainos, nytten kun mä oon täällä peränurkassa. Niin. Ruissipsit on perseestä. Eikä ole. Tosta kirjoitan jotain. Live. Now. Paula, nyt. Eikö sua ikinä vituta, kun Ville tekee volleja esim? Ei. Kyllä se joskus. Jos on oikein niin kuin sellai, että tarvis niin kuin Villeä kotonakin, niin sit se ottaa päähän. Ei muuta. Mainosta julkaisua 2 eurolla. En mä haluu nyt. Konsta Kärkkinen, ehtoollista rakas. Tää? Ehtoollista rakas. Jaa. Kaikkia rakastamaan Bachelor of Finlandiin. Jaa ryhmässä. Paska myrsky of Finland. Mitä supparia käytät? Mä en tiedä keneltä on nyt osoitettu tuo kysymys, mutta Jani pelaa kysyä, että mitä supparia käytät? Kuka? Kumpi? Kenestä kysymys? Onko tuo DD Audio DDRL212S4 hyvä suppari? Se on ihan ok. Se ei ole mikään semmonen, mikä kestäisi kilowattia koko lauantai-iltaa. Se on ihan peruspyöreä musta basso. Sillä voi ajaa joku 200-400 wattia. Tekee sen, minkä lupaa. Sori, on liian, Ville Hartikainen, sori, on liian heikko kanta, ei jaksa nostaa. Voi, ei, voi. Kun mikä? Tuo. Venetian Snare. Mitä yksi kappale 12 tuumasta suosittelet alle 200 euroon? Ei nyt mitään täyspainepassoa, et äänenlaatukin saisi hieman olla. No tässä vaiheessa mä voisin antaa ääneni Hertzin SPL Show-sarjalle, koska se voitti, se on 199, ja se voitti ton autosounditestissä, ja se voisi olla semmonen subi. Sitten samaa kategoriaa menee toi Alfardin Makete, se on 189 muistaakseni. Se on yllättävän hyvä, se ei vaan ole hirvittävän hyvä tuplabasareissa, se menee aika plörinäksi, mutta matalaa lörölöröä se tykkäs kyllä soittaa. Nyt katsotaan, minä postaan nytten sen Phoenix Goldin sarjan. Linkki toimii, yes. Elikkä tossa on se Phoenix Goldin sarja. Ja käykää tsekkailemassa. 102 katsojaa tällä hetkellä, kiitos kaikille katsojille. Ja palatakseni vielä siihen alle 200 euron subi, eli siinä oli se Hertzin SPL Show, sitten siinä on toi, no Alfardi Makete voisi olla ihan hyvä siihen, Crown Set on Radioactive, 179, 12 tuumainen, se XSPL ei välttämättä, se on enemmänkin painepasso, mutta se musta peltirunkone, siinä on 3 hyvää, sitten 4. hyvä voisi olla DD, 512, 612, muistaakseni menee sitten yli sen 200 euron. No, Niskala, Ville, kun suosittelet DD50, niin kuinka paljon se tarvitsisi litroin se kotelo suljettuna, jos niitä subeja on 2? Jos sä teet suljetun, niin sit siihen riittää ihan joku 20-30 litraa per subi, eli 40-60 litraa. Mihin kissa meni? Tuonne. Ja toinen kissa on jossain. Meillä on siis 2 kissaa. Paljon maksoit 240-sestäs?
mä maksoin 240 tosta mun Vollesta, niin punaisen FX Corolla 1.3. Takalkontissa oli pari 69, pari kamalaa bassopakettia, itse tehty jostain kirjahyllystä kotelot. Sitten joku ikivanha MP3-soitin ja... Eli siis mä vaihdoin päittäisen vaan omaa kamalaa, ei se nyt kamala ollut, omaa korollaani. Se on noin 1000 euroa arvoinen oli se auto silloin. Kuivakangas. Niko Kuivakangas, Ville oot homo. Joo, tää on vaan kulissi. Joo, kyllä. Valtteritz Kräsä, milleen pojat voi? Pojat voi ihan hyvin. Et he on nyt päässeet Poriin ja ovat siellä, ei se nyt ole vastasyntyneiden teho-osasto. Mä itse asiassa laitan tämän tänne sisään. Siis tähän viereen. On siellä teholla ja ollaan käyty niitä nyt tänäänkin hoitamassa muutamaan otteeseen. Ja tarkoitus huomenna aamulla olisi sitten virkeänä sen jälkeen, kun striimit on vedetty niin ja nukuttu huonosti yö, niin mennä hoitamaan poikia. Mä lykkään nyt tän S-Jikamin tänne pakettiin. Meillä on sitten tässä tämmönen äärimmäisen hyvä unboxingi laitteesta, tuotteesta, mikä on jo paketissa. Elikkä siis me tänään unboxataan ainakin 3 tuotetta. Mulla pitäisi olla vielä Uniteen yleismittari tossa jossain. Kerron siitä vähän mielipidettä. Minä en kuulu niihin unboxattaviin. Ja tehdään näistä sitten erikseen videot YouTubeen. Kysymyksiä voi heittää koko ajan, me vastaillaan niihin käytännössä koko ajan täällä samaan aikaan. Mutta ei sitten, kun tehdään tämä unboxing. Itse asiassa mä en ole edes tiedä, miltä tämä näyttää nyt sitten unboxing, mutta sen näkee, tehdään tämmöiset unboxingit tällä kertaa. No on se nyt kumma. Kato, rauhassa vaan, älä jännitä. Ei, kato, kädet tärisee, kun on 104 katsojaa. Nyt tulee hyvä biisi. Laslo Supernova. Petri Koivisto. No, he. En mä huijaa. Samaan aikaan, kun porukkaa saa baarissa turpaa, niin katson täällä mahtavaa striimiä ja nautin ajastani. No se on kiva kuulla, että nautit ajastasi. Ilo, että voimme viihdyttää sinua. Mitkä bassot tulee Volleen? Volleen tulee pyöreät mustat bassot. Jos ollaan ihan rehellisiä, niin minä en tiedä millaiset bassot tulee Volleen. Mä tiedän mitä mä oon tilannut, mutta ei tiedä maahantuojakaan mitä se on tilannut sitten tehtaalta. Niin no, jos ollaan ihan varmoja, niin ei tiedä tällä hetkellä kukaan mitä sieltä on tulossa, mutta kuulemma on tulossa. Ainahan me viihdytetään. Petri, lopeta se tumputtaminen. Mun täytyy mennä pois kuvastani, Petrille ei ole mitään tumputettavaa. Mm-hmm. On hyviä sipsejä. Go that big balls, by the way. Niin. Niin, en tiedä, en ole tutkinut asiaa. Juspe P kysyy, Ville lempi subwoofer-merkki. Mitenkä sen voisin paremmin esitellä? Jos vaikka... DD! Jos vaikka tuolta näyttäisi vähän selästä. Ei taivu. Ei taivu nyt. Kyllähän se toi Digital Design, se on 2013, kun Audio Importin Sebastiani ilmoitti Emma-finaaleissa ja Max Boomi-finaaleissa siellä juhlasalissa, että DD olisi tulossa Suomeen ja kysyi, että mitä mieltä on DD:stä, ja mä sanoin, että heti mulle kaikki nyt. Pistin heti tilauksen silloin sisään. Kyllä DD on semmoinen merkki, mistä meikä dikkaa ja siinä mä tuun pysymään. No voi perkele, hyviä sipsejä, lutkuti. Tänä jatkaa samaa mallia. Meinasin jo maaten mennä, mutta samahan se on tätä striimiä kahtoo, kun ei muutakaan oo. Niin. No niin. Niin kato, hyvä ajanvietettä. Ehkä.
Mutta miten DD voi olla Villen lemppari, jos Paulalla on C-kuppi? Älä vihaa mua, Paula! Niin, mun kato, kuppikoosta voi tykätä monenlaisista, kun se niinku... Tämmöiset niin kuin kupit on erikseen ja kahvikuppi on erikseen. Esimerkiksi minä tykkään tällaisesta kuppikoosta. Ja tämä kuppikoko on minulle aivan sopiva. Jos tästä yhtään isommat, niin on törkeän näköinen. Heti ruvettiin puhumaan kuppikoosta. Striimiä on ollut enää puoltakaan tuntia päällä. Ollaan tässä tunti räpelletty ennen kuin saatiin toimimaan. Hei, GHS for life. GHS for life. Grantzer on kanssa hyvä. Mistä tulikin mieleeni, pistetään pieni kalluppi, unboxataan. Mun vähän harmittaa, mulla on se osa, se mittari. Mutta mikä unboxataan eka? Hydrogeni, SJ-kami vai Alfardin makkete? Katsotaan mitä vastauksia tulee, että pistä kirjoita kommenttia, että mikä unboxataan, niin katsotaan se ensimmäiseksi ja mietitään sitä sitten. Oletko jo tulostanut DD-logoja 3D-printerillä? En ole tulostanut DD-logoja 3D-printerillä. Petri Koivisto, Hydro ekani pääsee nukkuun. Elikkä Hydro me avataan viimeiseksi. Paula voisi heittää rennompaa ylle. No mulla on lökärit ja villasukat ja mun lempistriima ja paita päältä. No siis, mulla on kaksi lempistriimaajaa. Toinen on Death Ritke ja toinen on Dance Gaming. En mä nyt voita kauhean rennomaksi enää heittää. Mitä sieltä tulee? Hydro. Alfardi, Grandseta, Alfard, Hydro. Ville, mitä mieltä aktiivisupeista? Mikä aktiivisupi, koti vai auto? On vasta kysymys. Eikä kukaan ole tykännyt mun Basshead of Finland -postauksesta. Live nyt, voi jumpra huti. Tommi, ei tää oo pornolinja, täällä vaan puhutaan. Niin. Random paskaa ja bassoa. Kyllä. Venäjän tuote unboxi. Svedu. Laittanut. Jumas Svedu. Kyllä se Ground Zero taitaa nyt olla se, joka vie. Onko sulla vielä oskilloskooppi? Vai onko mulla toiminut hyvin? On, mulla on kaksi niitä Uniteen oskilloskooppeja. Niin se ei oikeastaan mitään muuta vikaa muuta, kun ne syö batteria aivan tolkuttomasti. Kerran kuukaudessa joutuu 4 vai 6 sormiparistoa sillä laittaa. Poikottiin koko kanava, jos Hydro viimeiseksi. Jaha. Me unboxataan siis Ground Zero Hydro ekana. Mä käyn hakemaan jonkun taisteluvälineen. Ja heittäkää vaan kommenttiin kyssäriin, niin tsekataan. Että me saadaan jollakin tää auki. Paulan ja Villen kuuma linja. Voi vittu. Kato joo. Antekin! Mä en tiedä kuuliks se. Antekin PC-oskilloskooppi eikä Unite. Ei se kerkeeny, se syö kinkkuu. Kylmälinja, joo. Kyllä. Katotaan niin tuo katanan. No ei, nyt ei tuo nyt ihan katana oo, mut close enough. Tarkoitus olisi tehdä video. Tässä on esimerkiksi 75 metriä 2,5 neliöistä Audiocheckin alumiinikaapeli ja kissa on laatikossa.
Cat is in the box. Eli tarkoitus olisi tehdä video ihan vaan heads upina peränurkkaa. Että miltä vaikuttaa, kun laittaa auto CD-soittimeen kaiutin lähtöihin. Toinen pää vetää 75 metriä johtoa paikkaan X ja katsoo, mitä täältä tulee toisesta päästä pihalle. Tuli siitä oskilloskoopista mieleen, että mulla on kaksi oskilloskooppia. Mä pystyn tsekkaamaan, millainen signaali menee sisään ja millainen signaali tulee ulos. Ja nyt kissa, lähdet pois sieltä laatikosta. Cat to hell! Ja ihan vaan heads up tietona, onko mitään muuta, mitä mä voisin tehdä videota tästä vyyhdistä. Siis se, että mua kiinnostaa just se, että kuinka paljon siitä menee läpi. Pitäisikö testata 12 volttia, että kuinka paljon ampereita saa läpi. Jos laittaa vaikka 10 amperia sisään, niin tuleeko 10 pihalla? Hei, cat musmus. Tai jotain. Tämmönenkin on. Tämmönen setti täytyy testata. Nyt laitan johdot kissan päälle. Mitä juot? Siis snapari. Kumpi meistä? Mä juon kahvia, Ville juo pepsiä. Pepsi Max. Kahvi. Niin, Hantekin oskilloskooppi. Hantekin oskilloskoopin kanssa tapahtui siten, että jengi lahjoitti lisäbassoa.fi-sivustolle, joka on, juu, sinä olit siellä laatikossa, kyllä. Sinä et muuten näy tällä hetkellä striimissä, koska sinulla on pääkallo nenän edessä. Pitäisikö se pääkallo ottaa pois? Voisi Oi, ottaa. Oi Jussi, et näy siellä. No tule. Älä istu päälle. Joo. Elikkä se Hantekin oskilloskooppi, niin se se meni lisäbasso.fi-sivustolle, lahjoitettiin rahaa. Oli semmoinen pieni kampanja ja kiitos siitä kuuluu Raudassa ja Tivolle. Niin mä sain sieltä rahat uuteen oskilloskooppiin ja mä ostin se Evillen 150 euroa oskilloskoopi, se uniteen oskilloskoopin. Ja lahjoitin ne kaikki vanhat skoopit, mitkä mulla oli. Eli mulla oli se Hantekin USP-oskilloskooppi ja sitten mulla oli joku toinen, mun mielestä vielä halvempi skooppi. Ja mä lahjoitin ne pois ja muistaakseni Hantekin oskilloskooppi meni Nossamille. Ja ideana oli, että Bassero Finlandin sivustolla sai ihmiset äänestää, että kelle YouTube-ajalle menee ne, tai kelle ne menee, että siitä olisi hyötyä, niin Samille se meni, ja mun mielestä ei ole yhtään videota tullut Samilta siitä skoopista, että jippikaijei. Sitten Mersu-harrastaja kysyy. Mersu-harrastaja, tietääkö Ville, onko olemassa sellaista oskilloskooppia, että se on joku palikka, jossa mittapäät kiinni ja siitä menee koneeseen USP-johto ja itse kooppi olisi tietokoneohjelma. Kyllä, Unitee, se skooppi, mikä on Eevillessä 150, tähän vaiheeseen mainos 23279 koodilla saa 5% pois. Eli 232479. Siinä on semmoinen kikkare, joka laitetaan siihen skooppiin kiinni. Ei sunkaan ja nyt kuvan kanssa kuulema ääni. Eikö? Hartikainen sano. Olikohan se kuva, joka hidasti sitä? No, puhutaan tää loppuun. Katsotaan se viive sitten seuraavaksi. Elikkä joo, näköjään tuollakin näkyy, että se ei synkkaa. Eli, no, skooppi. Se Unite-skooppi, Eville-skooppi, niin siinä on semmoinen ohjelma, joka saa tietokoneelle ja sä saat sen käppyrän tietokoneelle. Se ei oo se täys. Tuo muuten joku just sano. Turvallista, kun sä heilut sen puukon kanssa. Mä oon sieltä, joo. Niin. Elikkä se Uniteella se onnistuu. Ja nyt meidän täytyy katsoa toi ääni yhtäkkiä kohdalle. Voi jumprauti, minkäs meni tekemään. Saanko sinne puhuttua sitten? No sitten, mistä lähti kiinnostus hifitouhuihin? No mun kiinnostus lähti tosta, kun tuo oli tolla... Niin. Tolla oli passot silloin, kun me alettiin seurustelemaan. Siitä lähti mun, mä en tiedä mistä Ville on lähtenyt sitten taas. Onko ääni synkassa vai eikö ole ääni synkassa? Nyt toimii ihan ok. Testing. Hartikainen sanoi, että nyt toimii ihan ok. Ok.
Mulla bassoharrastus lähti itse asiassa siitä, kun mä menin katsomaan Taru Sormusten herrasta kakkosen, eli se missä Urukhai armeija, örkkiarmeija menee helmisyvänteeseen ja ne siellä tamppaa maata ja siellä oli kauhea basso siellä, joka jytisi se koko sali. Siitä iski mun bassoinnostus ja sitten meikä tekikin jo 15-tuumaisella SPL Prolla jotain koteloa isoveljen autoa, kun ei ollut vielä täysikäinen ja niin poispäin. Siitä se sitten lähti, eli SPL Pro on mun ensimmäinen merkki. Itse asiassa sitä ennen oli joku halpahallin semmoinen boomboxi. Mutta, ja sitten jotain kotihifi-juttuja, ikivanhoja, mutta SPL Pro oli ensimmäinen itse tekemä kotelo lastulevystä ja lasivillaa oli vaimennusaineena sisällä suljettu kotelo. Paljon tuli tullia, kun ostit se 150 sieltä E-Villestä? Siihen tulee 24% tullia. Eli mitä se nyt oli? 340. Olisiko ollut? Mutta siinä on sekin, että ne välillä jää tulliin, välillä ei. Hip hop hurray. Eli homot. Anteeksi, oli ihan pakko. Eli tilaa vaan, jos jää tulliin, niin voi räkä. Ja jos ei jää tulliin, niin jes, säästi sen 40 siitä. Suomen tulli on nykypäivän niin semmoinen ohhoja lafka, että harva jää nykyään tulliin. Jälkikäteen ne sitten pitää tullata, vink vink. Jos muistaa. Tuleeko Volle 20 kappale deutsereitä? Tulee. Niko Kuivakangas kysyi. Niko kysyi. Jumpra huti Niko. Tulee Aunaa 24 kappaletta ja sitten vedetään yksi purppi pausen takaa ja sitten saat rekonettaa kaikki, jos et ole hiljaa. Unboxataan. Jos teillä on jotain, no en mä tiedä, heittäkää sieltä kysymyksiä ja Paolo voi niitä lukea. Vedetään tässä nyt, onks meidän muuten. Kissa näkyy kuvassa ja kaikki muutkin on siinä. Eli nyt lähdetään unboxaamaan ja mä taputan pari kertaa, niin mä saan synkattua sitten äänen ja kuvan keskenään. Joten tervehdys YouTube, tervetuloa liveen, tai siis liveen. Tämä koko videopätkä löytyy YouTubesta kohdasta Live Unboxing SJKM 7 GZHV Alfar Makete Unite Question and Answer 03 asti vedetään tänään. Ja tänään me unboxataan Ground Zero Hydrogen GZHV 12 XSPL D1. Näitä tulee 3 kappaletta alkuun Christianin Fiestaan, sikäli mikäli Fiesta pysyy ajossa. Sitten oli viimeksi vähän tulppavikaa, niin meinas hermo mennä Christianilla. Ja tarkoitus siihen jossakin vaiheessa on 6 kappaletta hydrogenia. Ja nytten live feedin kautta ihmisille, niin jos teillä on jotain kysyttävää, niin heittäkää tuot kysymystä ja käskekää Paula nykiin hihasta. Muuten mä vaan vetelen täällä puukolla ja unboxailen ja puhun kaikkia tyhmää. Katsotaan, mitä tää pitää sisällään. Eli tää on siis semmonen, oliko tää nyt 299 vai 399 hinnaltaan. Elikkä ei ole halpis, eikä ole mikään maailman kalleinkaan. Mä käsittelen kalliin subin, niin 500 ylöspäin suurin piirtein. Mutta minkä takia tää on sitten aika hypetetty tapaus, ja 8-tuumanenkin tästä on melkoisen hypetetty tapaus. Sisältä löytyy pahvia. Kysymys tuli. Hartikainen kysyi ja huikkas tuolla nyt. Millä et vastannut? Joo, vastataan heitä sitten myöhemmin, kun tehdään tää unboxingi eka. Jos on tähän hydrogeniin kysymyksiä, niin heittäkää se, niin ei tule sitten kaikkea muuta höpinää tähän YouTube-videoon. Eli Hydrogen Series XSPL D1. Se kannattaa pitää mielessä, eli ottaa yhden subin saa puoleen ohmiin, 2 subin saa ohmiin, 2 12-tuumasta ohmiin päättelee esimerkiksi hyvä. Äkkiä kurkataan tuolta speksejä nopeasti. Nähän on siis Ground Zeron Clippel-ohjelmalla testattu, joka rääkkää sitten sitä jotenkin maagisesti superhyväksi. Mä en ole itse asiassa ihan 100 varma, mitä se klippeli tekee. Sen mä tiedän, että se on semmoinen teline, mihin se suppari laitetaan. Se yliajaa ja aliajaa ja testaa sen niin kuin maksimilimitit sille bassolle. Ja sen kautta saadaan sitten dataa, jonka kautta pystytään vertailemaan ja tekemään parempi basso.
Kaikki, mikä täältä kiinnostaa, FS Carbonalle 40. Mä oon sisään ajanut näitä. Se tippuu sinne johonkin 3-2, muistaakseni se FS pienellä liikeradalla. Mutta se kun vedetään ihan tuolla, mikä tää on, Dats V2 tai parametrikojeella, niin se FS pyörii siellä likemmäs 40 kuin 30. Se ei tarkoita sitä, etteikö se olisi hyvä basso myös matalien soitteluun. X-Maxi 40 milliä. Aika komea X-Maxi. Mahtaako toi olla X-Mehki kuitenkin? Mutta X-Maxi 40 milliä. SPL, deppa wattille 86 deppaa. Max Power 3000 wattia saa antaa. 2.1 kela, 3 tuuman kela, etc. Eipä siinä oikeastaan sen kummallisempia speksejä ole. Jätetään ne tuohon ja kurkataan tänne sisälle. Eli täältä löytyy yllättävän fiksu, ei ole mikään styroksiloota. Täältä löytyy kohtuu järeä basso. Otetaan tosta boksi pois ja mulla piti olla tuolla jonkin sortin teline. Kertoo nyt. Katsotaan kestääkö Ikea-pöytä. Nonne. Siinä olisi meidän hydrogeni. Näkyykö se meidän kuvassa? Kyllä näkyy. Elikkä päällisin puolin tästä kun lähtee tutkimaan, niin mä vähän kallistan jos mä saisin sen onpas yllättävän raskas basso, ärsyttävän raskas basso, jos niin voi sanoa. Elikkä täältä meiltä löytyy ihan perus tämmönen ehkä vähän kumiseos tai kumminen yläripari, ei oo semmonen perinteinen semmonen mattapintainen. Yläripustus, basso on uutuudeltaan aika jäykkä, että sisäänajoa varmasti vaatii. Toki alaripustukset ei rapise, eli sen puolesta se voisi olla ihan ok, lähtee vetää suoraankin ilman sisäänajoa. Täällä on tämmönen pehmike, aika kovaa foamia täällä päällä, eli täällä pystyy asentamaan myös väärinpäin aika simppelisti. Näissähän on vähän sitä vikaa, että jos ei ole täällä tätä foamia, niin se ei sulkeudu kunnolla sit, jos asentaa sen väärinpäin, että siinä pitäisi olla joko se kummiripustus tai se kummirinkula tai sitten tää foami. Henkilökohtaisesti mä tykkään enemmän siitä kummista, se peittää enemmän, enkä tykkää tästä foamista, mutta ihan sliikki, hyvän näköinen viimeistelytaso, ei näy mitään liimatipluja, pölykuppikin tuntuu olevan paikallaan. Pölykuppi on ihan perusmuovinen. Siellä on tuplastitchaus yläripustuksessa tuolla keltainen. Ihan perusperinteinen Ground Zeron puristettu paperimassakartio. Takapuolella ei ole hirveästi mitään nypyjä, niin kuin esimerkiksi Digital Designsin subeissa näkyy yllättävän kovaa profiilia täällä alla. Se on aika sileä, mikä tekee sitten sen, että se on aika tasalaatuinen ympäriinsä, että DD:ssä välillä saattaa olla ehkä enemmän massaa toisella reunalla kuin toisella reunalla. Sitten täältä taustapuolelta löytyy tietenkin kaikkien rakastama magneetin reikä tuolla, tuommoinen pyöreä, mihin voi laittaa sormensa. Voi ehkä laittaa 2 sormia, jos mahtuu. Kokeilespa Paula, monta sormea sulta mahtuu sinne. No siis, mulla on ohkaiset sormet. Tonne. Tää on 2. 2 sormea mahtuu. Hyvä, tämä oli tärkeä. Paulan 2 sormen kokoinen magneetin reikä. Löytyy kohtuu järeä kummi. Minä haluan ottaa kumin pois. Jossakin videossa sanoin, että sillä itsehän en kumia käytä. Mutta otetaanpas kummi pois, niin me nähdään vähän millainen on topplate ja backplate ja niin poispäin. Onko siellä tullut kysymyksiä hydrogenista? En mä ainakaan huomannut. Sillä aikaa, kun minä täällä revin kummia pois. No niin, sieltä näkyy 3 ferriitin ferriittislugiksi, kun niitä sanotaan.
3 ferritislugin magneetti ja ihan kohtuu hyvä jälki, siellä on ihan hirveästi mitään liimaröpöjä ja kohtuu tasaisesti tuntuu olevan noin magneetit. Jossakin näkee, että se on ihan hirveästi shiftannut jo valmiiksi tuo magneetti. Se on aika ruman näköistä ja sitten kun on esimerkiksi täälläkin on round copper kela, eli pyöreitä kuparikelaa, niin se varastoi lämpöä enemmän kuin alumiini, niin sitten laitetaan tämmöinen hikipanta siihen päälle. Niin sehän tietää sitten, kun koko lauantai-illan soittelee, että se kela ei jäähdy sitten lainkaan, kun se tuolla lämpimän moottorin sisällä on kuuma kela tuolla ja sitten vielä hikipanta päällä. Mutta takapuolen osalta täällä löytyy backplateista tämmöinen pieni pömppö, mikä varmaan sitten tekee sen, että siihen saadaan vähän enemmän liikerataa ennen kuin se alkaa pohjaamaan. Täällä on rungossa. Tämä on itse asiassa aika pitkälti sama runko, mitä Ground Zero on käyttänyt jo pitkän aikaa. Tämä on ihan ok runko. En nyt muista montako lapaa tässä on ulkoa. Sitten täällä on pienet niin kuin tommoset verkkosuojat täällä alla, että sieltä pääsee sitten toi ilma liikkumaan alaripustuksen alapuolella. Sieltä näkyy pikkasen kelaa, mikä näyttää ihan hyvältä. Siellä näkyy olevan, oliko siellä, joo, siellä on tuossa puhekelassa myös jäähdytysreijät siellä. Topleitti, kuinka topleitista. Paksu? Topleitista kysytään, kuinka paksu topleitti. Niko kysyy. Nyt minun täytyy tehdä semmoinen pieni testi haksaa, onko se menossa jonnekin? Juu, hakemaan lisää valoa, koska lisää valaistusta pyydettiin. Okei, okay, yes. Haetaan lisää valoa, jos sä viitti katsoa, tuossa pitäisi olla tönäri tuossa pöydällä tai joku mittanauha, niin katsotaan siitä topleitin paksuus. Ja mä jatkan höpistelyä sillä välin. Kiitos. Eli täällä sitten löytyy painoterminaalit. Painoterminaalin koko on täällä aika pieni. Eli siihen menee tommonen, se on noin 5 milliä. Eli siihen tämmöiseltä nopealta arviolta niin voisi mennä. No siihen voi just ja just 10-neliöinen mennä, mutta kutosta mä lähtisin kokeilemaan. Täällä alaripustuksen päällä ne on punottu nuo johdinlangat, joka on pyöreätä johdinlankaa, joka näyttää ihan tommoselta, mikä toi nyt voisi olla 1,5-4 johdon paksusena, halkasia on 2 milliä. Siellä on ihan perinteisesti täältä rungon läpi vedetty nuo terminaalit ja pieni kutistesukka siinä ja nätisti plussa punaisella ja mustalla miinus. Tuolla näkyy liimasaumaa tuolla juuressa, jota mä koitan vähän raapia tässä. Se on ihan kovaa mustaa CA-liimaa. Joo, se jättää tommoseen raidan siihen. Elikkä se ei ole mitään pehmyttä tavaraa. Yläripustus on kiinnitetty. Onkohan tossa... Päästään vähän tätä mömmöä täältä tutkimaan, niin... En tiedä, kertooko se joillekin jotain. Tää on sitä samaa, mitä Ground Zero on aikaisemminkin käyttänyt. Tää yläripustuksen kiinnityksiä, eli tämä on tämmöistä keltaisen väristä räkää niin sanotusti. Se on ihan hyvä liima tämän yläripustuksen pitämiseen kiinni. Ja, mutta se tarkoittaa myöskin sitä, että sen saa sitten irti siinä vaiheessa, kun jos vaikka kela palaa, niin sen saa nätisti irti tuon yläripustuksen lämmittelemällä täältä takaa ja niin poispäin. Sitten alaripustuksesta sen verran, että siinä on kohtuisat poimut, mikä tarkoittaa sitä, että sen saa ihan hyvin liikerataa sinne. Se on täällä niin kuin, ei täällä ihan reunalla, vaan tuossa alemmassa poimussa, eli sieltä ei saa sitä maksimiliikerataa pihalle, mitä tästä rungosta voisi saada. Mutta se, mikä tässä on hyvää, niin nämä on vedetty noilla ruuveilla kiinnittää alaripustusrinkula, vähän niin kuin semmoinen ripustuspaketiksikin voi joku sanoa. Ihan ok, fiksun näköistä. Sinänsä harvinaista, että no mä en oo Ground Zero tuotteita ihan hirveesti tsekannut, mutta yllättävän hyvä viimeistelyn taso. Et jos tää nyt oikein rupeaa katsomaan jotain, niin ei täällä magneetissa on oikeastaan semmosia pieniä mokia. Sitten se topleitin paksuus. Sitä kysyttiin tuolla chatissa. Eli topleitti olisi 11 milliä, mitä todennäköisimmin, joko se on sentin tai sitten se on 11 milliä, vähän riippuu onko toi liimasauma puolikkaasta niin topleitin yläreunaan.
Nyt tuli lisää valoa, kiitoksia. 11 milliä. Backplatein paksuus on vähän ohkaisempi. Se on niin paljon kuin 9 milliä. Ja sitten toi pömppö tuolla takana. Se on sitten arviolta tommoinen 6 tai 7 milliä. Ja tää reikä täällä, kahden paulan sormen mentävä reikä, on, tarkoittaa noin 32 milliä. Sitten tsekataan vähän täältä kysymyksiä. Riku Heikkonen, kumit katuun, juuri näin. 40 milliä X-maksia, 35 milliä ennen kuin kolahtaa. Mitä Vidnikke kysyy, mitä tommonen subi maksaa? Se me voitais tsekata tästä yhtäkkiä. Elikkäs mennään tonne ja kirjoitetaan tonne GZHV. Onko valaistus nyt ok? Mikäs tää suppari nyt taas olikaan? 12 XSPL. 12 XSPL D1. Tämä on tällä hetkellä 299 tuolla Hifistoressa. Lykätään tohon linkkiä. Elikkä tossa 299 hinnaltaan. Hintaansa nähden on kyllä hyvä. Esimerkiksi jos katsoo meidän Instagram-videota, niin siellä on Christianin Fiestassa näitä kaksi kappaletta ja se koko auto elää kahden 12-tuumaisen voimasta ja näissä on yllättävän iso liikerata. Se, että siinä varmaan saattaa olla toi topleitti ja sitten vähän riippuu tuosta alaripustuksen liimasaumasta, niin äkki sieltä ja tästä voisi katsoa siten, että topleitti ja ripustuksen yläreunaa välinen osuus on just se 40 milliä. Elikkä mitä luulta vimmin se ehkä vähän ennen sitä 40 milliä napisee. Mutta en mene sen enempää spekuloimaan sitä. Me ollaan testattu tätä Christianin autossa. Mä oon kuullut tätä aikaisemminkin tätä subia. Tää on todella hyvä subi 299 hintasekseen minun mielestä. Se, että se pinkki versio ainakin tästä löytyy myös. Se on hyvä soundinen. Sehän on käytännössä ihan sama subi, mutta siinä on vaan pinkki runko. Tässä on keltainen runko. Näitä saa kasina muistaakseni. Sitten 10, 12, 15, 18. Chevernissä taisi olla näitä. Oliko ne 15 vai 18 sijaa? 4 kappaletta. Joku voi täältä sitten kommenttia heittämään. Niin. 299 edelleenkin. Yes, tässä oli Ground Zero Hydrogen 2x1 3000 wattia. Oliko se nyt? Se oli Round Copperilla 3000 wattia tehonkestoa. Subi. Ja mitä mieltä itse oot? Laikkaa tai dislaikkaa? Ja me tehdään tästä vielä englanniksi samanlainen arvostelu, tutkimus, vähän mietitään ja puhutaan vähän rallienglantia. Mutta tämä video päättyy nyt täältä tähän. Kiitos kun katsoit. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on morjesta! Sorry, rip headphone users. Mitähän täällä oli nyt kysymyksiä? Elikkä nyt mun täytyy vähän juoda. Ei. Jatketaan livestriimiä. Mä vähän harkitsen, että teikö mä tästä englanninkielestä. Kyllä se voisi olla ihan hyvä tehdä enkkukielinen kanssa. Rallienglanti-tutkimus tästä, mutta tää on kyllä yllättävän hyvä subi. Oliko täällä, heräskö mitään kysymyksiä? 18 joo, eli Chevernissä oli näitä 18 siellä 4 kappaletta. Jerkku sanoi, että elää puhu englantia, joko se ei taito sulta kunnolta. No, vain harjoittelemalla oppii puhumaan. Ja siitä on tullut tosi paljon hyvää palautetta siitä englanninkielisestä. Semmoisilta henkilöiltä, jotka ovat natiivia englanninkielen puhujia, tai semmoisia henkilöitä, esimerkiksi aika paljon on tullut Intiastakin jopa hyvää kommenttia, muualta siis Euroopasta on tullut hyvää kommenttia, Jenkistä nyt ei ihan hirveästi, koska mun kanava ei ole niin suosittu Jenkeissä, mutta tullut yllättävän paljon hyvää kommenttia. Mitäs muuta täällä on? Kelan muodostava runkomateriaali. Pyöreä? En minä tiedä.
Ei mulla taida olla mitään taskulamppuakaan, että mä näkisin. Mä käyn hakemaan Maclightin yhtäkkiä. Mikko sanoi, että et sä sitä näe. Enkö? Ei tässä kyllä ole edes virtaa. Tässä vähän mä näen ton aika kova liimasauma siellä on tuolla pohjassa. Tosi nätti kylläkin. Ei opi, sua on viilattu linssiin. Mikä? Puhumaan englantia ilmeisesti. Jaa. Mersuharrastaja, mitä mieltä oot? Kannattaako vaihtaa, kun mulla on tuo Krautzer Uranium 10 SQX, niin haluaisin Rainbow GLS 10 supparin. Jos sulla on jo 10 SQX, niin mä en tiedä, onko toi GLS 10 yhtään se parempi, koska toi SQX-sarja on kuulemma todella hyvä. Ja mä oon itse kuullut sitä 8-12-10, mä en muista, onko mä sitä kuullut missään, mutta... Puuttuakseni tähän, että miksi et sä oo vielä kuuro, kun sulta tulee 160 desibeliä autosta. Siinä on semmonen pieni pointti. Korkeat tappaa kuulon, matalat ei. Siinä on se ero. Kyllä. CXX, eiks Ville tässä just kehunut tuota uraniumia? No uraniumi on kyllä hyvä. Nikke kysyy, mitä subeja suosittelet ja minkä kokoisia mopoautoa? 2-12 on aika yleinen setti mopoautoissa. Niistä on saanut yllättävän hyviä lukujakin. 140-145 korvilla. Ja mä lähtisin itse, jos mä olisin mopoautokaveri, niin mä lähtisin itse jollakin perus aktiivisubijärjestelmällä liikenteeseen. Ja sitten kun mä oon saanut sen poltettua, niin sitten mä oppisin siitä, millain soittaa musiikkia, millain haisee basso. Ja oppisin käyttämään vähän järkeä siinä touhussa. Ja sitten ottaisin 2-12 tuumasta, tekisin makaavan ylöspäin ampuvan kotelon. Portti takana ylös ja bassot edessä ylös. Ja joku 1,5-2 kilowattia teho siihen ja viriksi. Tietyt komposiitti mopoautot toistaa hyvin matalia, mutta yleensä mopoautot vaan piikkaa sinne 4-5-50 jopa 60 korville, että aika korkeata taajuutta sieltä täytyy soittaa. Jos laittaa matalia, niin se ei kuulosta yhtään miltään. Kaikki vaan elää, mutta ei sekään ole nättiä, kun... Tai ei se, siinä ei tule semmoista painetunnetta siinä, sit kun soittaa matalia, se on niinku semmoista läpsyttelyä vaan. Niko Lintoja kysyy, kannattaisiko hommata Ground Zero 300 wattin mopoauto supparisetti ja mitä radioa suosittelisit? Ground Zero on se 300 wattin setti, se on ihan ok, mut mä suosittelen mä en tiedä, se voi kuulostaa siltä, että se on niinku maksettu mainos, mutta se on oikeesti hyvä setti. Elikkä tämä, joka on jo kerran linkattu tänne, mä linkkaan sen nyt uudestaan. Missä se nyt on? Ei juku. Hiifi. Se on toi Phoenix Goldin setti, 199 setti. Se on kyllä pirun hyvä. En tiedä vielä mikä olisi ollut helpompi setti asentaa. Vaan itsekin asensin Serkkulikan autoon tämän saman setin. Siinä ei tuntiakaan oikeastaan mennyt. Ja se kuulostaa vaan ihan törkeen hyvältä bassolta, ihan peruskäyttöön. Ei ole hirveän iso, ei ole hirveän kallis. Tossa on linkki, Ctrl V, Enter. Eli se on toi Phoenix Goldin 199 setti. Siinä tulee virtakitti, siinä tulee RCA-johdot, siinä tulee bassotasosäädin, siinä tulee remote-johto. RCA, mä taisin sanoakin jo. Ja 199, ei voi mennä väärin. Ja soittimeksi.
niin 178 Bluetooth, se on 2500 €, se on todella hyvä soitin, taikka sitten 92 Bluetooth, joka on 159 €, käytännössä sama soitin, mutta toisessa ei ole CD-koneistoa, halvemmassa ei ole CD-koneistoa, ja sitten siinä vähän suodoissa eroa ja jotain kolmerivinen näyttö, mutta siis periaatteessa samanlainen setti molemmat mankat, niin halvempaa ei kannata ostaa kuin se 159 Bluetooth, koska se on vaan on niin hyvä. Ja sitten jos on rahaa, niin ostaa ehdottomasti se 2500 siis se kolmerivisen näytötaki. Ne on ihan ehdottomasti mun favorite. Joko tulee Alfardia, perkele. Alfardia. No nyt olisi sitten seuraava kysymys. Mä varmaan, itse asiassa mä teen tästä välistä nyt sen. Kaikki 89 katsojaa joutuu kuuntelemaan mun Ralli Englantia. Mä vedän tämän saman lyhykäisyydessä englanniksi. Mä en unboxaa sitä, mutta mä vedän tästä vähän, käydään läpi, mitä tää suppari pitää sisällään ralli englanniksi. Ja sitten sinä aikana, niin voitte, sieltä jo joku vastaa CX-X ennen kuin kysyt Alphard. Eli mikä unboxataan seuraavaksi on SJ Gamin SJ7 4K. Videokamera Evillestä taikka sitten Alphard Audion Makete, joka on sitten alta 200 € suppari. Tää kumpaa unboxataan seuraavaksi ja saatte laittaa tonne kommenttia. Minä otan hörpin ja rupean puhumaan englantia. Elikäs. Toivottavasti ei lähde ääni. Hello YouTube, today we have here a Ground Zero Hydrogen Series GHHW 12X SPLD1. Sorry about my voice or my bad English, but I want to make a small video about features of the subwoofer. So it's priced around 400 €, but it is now on sale. You can see it around 300 €. It's a 12-inch subwoofer with a normal Ground Zero basket. Ground Zero has been using the same basket for years now, and they have developed this new hydrogen series with the machine called Klippel. Actually, I'm not 100% sure what the Klippel machine does, but apparently it makes subwoofers do better and they test them out. So at here you can see we have a normal paper mask cone and a slightly rubberized no mikä hitto toi nyt on englanniksi. Mikä? Spideri, ja tämä on sitten surround, kiitos. So on the front here you can see a slightly rubberized surround and a paper mask cone with a Ground Zero plastic dust cap. Here you have a slightly foamy surround here, not a rubber basket ceiling here, but a foam here, so you can install it inverted or normal. It is cast aluminium frame with a push terminals, and what we can see here, the push terminal is around 5 mm, so you can probably put a 6 neliöni AVG. Ei mitään käryy. Tää menee nyt niin käteen, mutta bear with me. Olkaa karhuja minun kanssa. Mad Markkis. Ville puhuu englantia samalla tavalla kuin mä. Joo. Katsotaan, jos mä saan tästä jotain aikaiseksi. Itse asiassa skipataan se. Mä vedän ne erikseen sitten noin englanniksi niin tolla. Sitten kun ääni on vähän parempi, mutta täytyy vähän kirjoittaa ylös tästä. Fuck it, skip it. Nyt mennään Alphardiin. Oi vai. Kohtuu painava tää basso. Nyt ei oo semmonen motivaatio, että jaksais englantia puhua. Saaks sä sieltä sen? Saan, jos saavat ton.
Tästä täällä on kukaan kysynyt. Kuulos kissa, herraseni. Väistätkö vähän? Tuonne suuntaan. Kiitos. Fisher Fisher kysyy, hei Ville, Win ISDL, kun laskee noita koteloita nelosen pämppäriin, niin onko front chamber refleksin osuus? Kyllä. Ja miten se menee kutosen pämppärissä? No, front chamber yleensä on vähän riippuu millaiseen pämppäriin sä rakennat. Jos sä teet semmoisen, että molemmat on passon keskellä, refleksit on molemmin puolin, ne puhaltaa pihalle, niin kuin esimerkiksi Win ISD se laskee. Win ISD ei osaa laskea sitä, että jos sulla on refleksi, joka puskee, refleksikammio, joka puskee pihalle, niin se ei pysty ihan hirveästi hahmottelemaan, millaisen se kotelotyyppi toimii, joten WinISD mun mielestä olettaa, että sulla on basso keskellä, sulla on kaksi kammioa, jotka puhaltaa pihalle ja pois. Eli WinISD on suuntaa antava, parametrien avulla sä saat suuntaa antavan kotelon toiston. On tosi vaikeeta ja tosi tarkkaa rakentamista, että sä saat sen käppyrän, minkä WinISD antaa, ne rakennettuun autoon. Mä oon testannut, mun kotelot on toiminut siten, miten mä oon se laskenut, mutta se on ollut vähän liian ärsyttävää laskea sitä niin millitarkasti. Että se, että sä lasket kaksi päivää auton sisätilavuutta, että sä saat millilleen ne tarkat litrat sieltä, niin se on vähän turhan tarkkaa, mutta se onnistuu kyllä. Se on suuntaan antava ohjelma, sitä kannattaa käyttää portin laskemiseen esimerkiksi tai tsekkaamaan, mikä on passon EBP, toimiiko se ehkä paremmin refleksissä tai suljetussa, eli kuutosen pämppärissä tai nelosen pämppärissä. How about tensile leads? Noa Niskala, Ville, mielipide tuosta Alpine SVE 3200 subisetistä. Nyt minä tsekkaan sen. Lassi Lommi kysyy, se subi, minkä linkkasit, ja täytyykö sisään ajaa? Ei raakaa ajoa, vaan silleen, että se kannattaa sisään ajaa, että kuuntelee niin kuin... No, se on kyllä aika hyvä setti, että kuuntelee niin kuin vähän pienemmällä tasolla ensiksi, hakee vähän sitä, millainen se toimii, se, mitkä biisit sä voit soittaa, ennen kuin rupeaa vetää pausen takaa täysin. Mutta kyllä se on aika hyvin toiminut, vaikka vetää suoraan pausen takaa se setti. Mikäs oli se Alpine SV 300? TSV 300. Pioneeri suppari. Alpine 300. Maanakko tarkoittaa sitä Alpinen settiä, jossa on se SPG 1224 pämppärilaatikko ja MRV M500 pääte. Eli se perus pitkän aikaa oli se, se oli itse asiassa mun mielestä 199 tämä setti, tämä Alpinen setti, 500 pääte ja tämä 320 pääte ja sitten toi pämppärikotelo. Kyllä se, voisiko se olla se SVE 3200, se oli SVE 3200. Ja tämä. Toi on yllättävän hyvä setti, mutta se sit taas ei oo mihinkään perus passo jumputtamiseen. Toi on enemmänkin semmonen vähän laadukkaampi, niinku jos sulla on hyvä etupää, esimerkiksi joku, sanotaan nytten, joku vähän laadukkaampi audiojärjestelmä autossa ja sä kaipaat pikkasen enemmän bassoa siihen, niin silloin toi setti toimii, koska tossa on semmonen slotti foami, joka menee siihen slottiporttiin, sen saa erikseen ypättyä sieltä irti, niin sä saat sen testattua, että onko se suljettuna vai onko se refleksinä, niin toi on semmoiseen hyvä setti. Toi on 8-tuumainen vai 10-tuumainen suppari siinä ja 320-wattinen pääte. Niin jos sä ton ostat ja haluat peltejä tärisyttää mopoautossa, niin ei. Vaan toi on semmoiseen vähän laadukkaampaan, esimerkiksi tuplabasaribassoon ja tämmöiseen haetaan siihen audiojärjestelmään sitä pikkasen basson lisäystä. Toi on sen verran pieni. Se on niinku melkein tämä kokoinen se suppari. Se on pienempikin itse asiassa. Se on joku tommonen suurin piirtein se suppari, että se ei todellakaan ole iso.
mutta ei siitä ei saa mitään peltiä pärisyttää. Siinä saa semmoisen pienen umfi siihen alapää toistoon. Okei. Mitä sitten sieltä on kysytty? Harri Turunen kysyy, mitä mieltä Ville on Crowdzero NV15X subeista? Ne on aika herkkiä. Nämä uudet X, Nukke XSPL, Nukke X, niin se alakerta on niin löysä, että se ei vaadi oikeastaan paljon tehoa. Siinä on niin voimakas se moottori, että se on kohtuu pienellä teholla aika iso liikerata, varsinkin free airinä, että se on aika raaka sille kotelolle, ettei se lähde pohjaamaan. Toki siinä riittää liikerataa varmaan ihan hurumykke, mutta Crowdzeron nämä uudet sarjat, mitkä nyt on tullut, niin ne on kaikki ollut kyllä tosi hyvää tavaraa. Et ei ole ollut kyllä mitään moitittavaa. Ehkä erillissarja puolelta on ollut jotain moitittavaa pikkujuttuja, mutta passot on ollut vaan niinku just siihen tarkoitukseen, mihin ne on tehty, niin kyllä toimii. Niko Lintoja, mistä kaukaa toi Phoenix pitää hakea? Sen voi tilata esimerkiksi matkahuollon kautta tuolta Hifistoresta ja hakee sitten lähimmästä matkahuollosta, vaikka bussiennakolla, jos on käteistä rahaa, niin sen voi bussiennakolla tilata. Juhi 981 kysyy, mulla on tää vahvistin Rainbow Beat 1 plussaa ja siinä on pari säätöä rikki, saako korjattua säätöä rikki, eli onko siellä potikat rikki siellä, et ne ei vaikuta mihinkään. No se voi olla sitten aika vaikeampikin, jos se muuten on täysin ehjä, että se ei brottaile se päältä, niin sen pystyy kyllä korjaamaan vaihtamalla ne potikat, ehkä. Mitä hakee hän? Ponnareita. Varmaan Jonna kaikki varastanut. Voi olla. Vesa Koljonen, Ville katsos Alfardin budjettiluokan subi. Paukotettiin 2 kW ja ei ongelmia. Elikkä se oli se Hannibali. Tää on siitä se seuraava. Tää on se 200 € subi. Tätä me paukotettiin 4 kW. No en mä tiedä menikö tarkoituksella kaikki 4 kW, mutta M4 ohmiin oli perässä. Vedettiin kyllä ihan täysiä. Joten me voitais nyt seuraavaksi unboxata tää Alfardin makete. Mitä mieltä? Voidaan lähteä liikenteeseen. Heittäkää kommenttia. Ääni ja kuva ei taas synkassa. Onko? Miksei ole? Klap, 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 klap. Kokeillaan vielä. Onko vielä synkassa? Eikö ole? Onko? Koska se, että jos se ääni ja kuva on synkassa, niin sit mulla on tosi tosi vaikee. Tosi tosi on synkassa. Ehkä. Onko? Eikö? Jarmolla vaan lagaa päässä. Vähennä sitä kaljan määrää, niin ei lagaa niin paljon. Ei oo synkassa. On äänikuva synkassa. On tarpeeksi synkassa. No mennään tällä. Katsokaa supparia, älkää minun suuta. Nyt lähdetään unboxaamaan. Tervehdys YouTube! Meillä on unboxauksessa nyt Alfardin makete. Elikkä tää ei ole se kaikista halvin Alfardin sarjasta se Hannibali, vaan tää on se seuraava 200 € hintaluokassa. Silti aika budjettipasso minun mielestä. Mitäs basson sisältä löytyy? Me ollaan testattu tätä bassoa jo, siksi tää on jo vähän avattu malli. Mutta sisältä löytyy ohjekirja. Muistaakseni tämä ohjekirja sisälsi pelkkää venäjää. Mikä on sinänsä vähän harmillista, koska täällä olisi voinut ihan hyvin olla vähän jotakin selitystä. Täällä esimerkiksi on tosi paljon, mä en tiedä näettekö nyt sieltä kamerasta, tosi paljon noita kytkentäkaavioita, miten kytkee passoja mihinkin ohmeihin ja niin poispäin. Et sinänsä tämä on tosi fiksu niin kuin manuaali, on kotelosuositukset, on kaikki terminaalikuvat ja sitten on sitä ja tätä, millainen kannattaa kytkeä, millainen kannattaa johdot leikata ja niin poispäin. Tosi fiksu ohjekirja täällä mukana. Sen lisäksi tarroja, mutta ei ole siirtokuvatarroja.
vaan on tämmöisiä isoja valkoisia lätkiä. Itse asiassa mun täytyy nyt oikein tsekata, että onko tää siirtokuvatarra, koska jos tää ei ole siirtokuvatarra, niin korjaan, tämä on siirtokuvatarra. Tää vaan tää päällinen ei ole semmonen harmaa läpinäkyvä, vaan tää on niinku läpinäkyvä muovi. Siirtokuvatarroja, jippii hurraa, oikeesti fiksuja tarroja, tuli heti debankattua se kyseinen asia. Koska jos ne olisi ollut tämmöset pelkästään isot vinyylitarrot, niin ne olisi ollut kyllä henkilökohtaisesti minun mielipidettä aika rumia auton kyljessä, koska siinä näkyy se tausta. Sitten itse subi. Tämä tulee tällässä vähän perinteikkäämmässä styroksilaatikossa. Kissa lähti karkuun. Ei ole läheskään niin painava kuin tuo hydrogeni, mikä tässä aikaisemmin live-lähetyksessä unboxattiin. Ja nyt sitten se tärkein. Montako sormea mahtuu? Ei tonne mahu kuin yksi. Mä olen samaa mieltä. Juuri yksi sormi mahtuu tänne basson sisälle. Ja tässä on nyt sitten Alpard Makete. Tämän näköinen subi. Tää on siis peltirunkoinen. Ei ole bootin eli magneetin mitään suojakumia. Täällä on perinteinen kummiripustus ylhäällä. Otetaan heti kumi pois. Live-lähetyksessä ensiksi kumi pois. Kurkataan mitä pitää sisällään. Siellä on näkyy olevan Alpardin kaverin liimat vielä tuolla välissä. Eli täällä on perinteinen tämmönen kummirippari, missä on tämmönen korokepala, mikä käyttäytyy vähän samalla tavalla kuin muissa suppareissa. Esimerkiksi tuossa hydrogenissa oli se foami. Täällä on vielä itse asiassa kohtuu elastista ja tahmeeta räkää. Täällä on mustaa räkää. Nyt mun täytyy oikein tsekata, että millaista tää on. Sillä kiinnostaa kyllä kovasti, minkälaisella liimalla Alfardin supparit on liimattu. Tämä on mustaa, elastista, ehkä lievästi sika tulee tästä mieleen, mutta ei kuitenkaan haise sieltä. Ei haise porsaalta. Ei tuu, joulukinkku ei tule mieleen. Tästä tulee vähän niinku toi ikkunatiiviste massa mieleen. Mahtaako se lähteä täältä aukeamaan, jos oikein vääntää? Ei, kyllä se liimaantunut on kiinni. Pistetäänpäs toi kumiripustus paikoilleen. Täällä on ihan perinteinen, kohtuu iso toi yläripari. Elikkä tää ei oo perinteinen. Siis tämähän nyt ei missään nimessä ole perinteinen tommonen korkea yläripustus, vaan tämä on aika leviä. Mulla on tossa nyt toi tönäri. Mä voin katsoa siitä suurin piirtein. Tää on joku ehkä 35 tai 40 leveä ja korkeudeltaan puhutaan semmoista 30. Elikkä tää on 30 kertaa 40 tää yläripustus aika varmasti. Ja siellä on sitten ihan perinteinen paperimassakartio täällä alla ja muovinen pölykuppi. Ja sitten kun me tutkitaan tänne täältä sivusta vähän, katsotaan MacLightilla, niin tää on siis nyt sisään ajettu. Tää on todella löysä. Elikkä mä otin videota Instagramiin tästä, niin tää voi tästä nyt niin kuin melkein, ei nyt ihan pohjata tätä, mutta kyllä tää niinku kohtuu löysä on, että ihan kahdella sormella voi täältä liikutella. Näkyy olevan muuten alariparia vaan yksi kerros, tai sitten se on siis yksi pakka, mutta en tiedä onko peräti jopa yksi kerros. Sieltä näkyy liimat tonne alaripustukselle. Ja katsotaan onko siellä vähän damakejälkiä vai mitä. Se näyttää läpinäkyvältä toi liima, että siinä ei ole ainakaan käytetty niinku mustaa CA-liimaa, ei ole käytetty tuohon Kelan liimaamiseen, mutta täältä on sitten täältä niin kun,
yläpuolelta se on nätti pieni musta CA-liima sauma siellä. Siellä menee johdinlangat alaripustusta pitkin läpi. Menee alapuolelta, yläpuolelta, alapuolelta. Ja tää on tosi pehmeä tää alaripustus. Tää on kiinnitetty tää alaripustus tänne reunaan niin mustalla CA-liimalla. Todella nätti sauma. Siis käytännössä aivan virheetön sauma. Onko täällä yhtään mitä? Tuolla on pieni musta jälki. Se on varmaan niinku sormella tai jollakin vedetty. Kokeillaan vähän siitä liimakohdasta, että onko se kovaa liimaa vai onko se pehmeätä liimaa. Ja tehdään siitä sitten johtopäätökset. Se on kovaa liimaa, eli se on varmasti niinku rubberized CA, eli syönyakrylaattiliimaa, eli perinteistä mustaa. Niin sanottua pikaliimaa, jossa on sekoitettu kumia joukkoon, että saadaan se musta siihen. Täällä on aika erikoisesti täällä kartion niin kuin alapuolella pölykupin alla on isot, tosi isot jäähdytysreijät. Eli siellä ei pelkästään ole tuossa kelaputkessa niitä jäähdytysreikiä, vaan täällä on niin kuin ekstra reikiä, tuommoisia melkein sentin halkasijaltaan olevia reikiä täällä paperimassa kartiossa. Että onko se sitten sen takia, että se jäykistyy tuo paperimassakartio vai sen takia, että saadaan se puhekelalle se parempi jäähtyvyys. Tähän on vaan niin kuin reipattu, oliko se nyt 350 wattiin. Tarkistetaan täältä vielä. Muistaakseni RMS oli 350 wattia. Täällä lukee kaikki venäjää, niin ota tästä nyt sitten selvää. Talokirjain, talokirjain, R väärin päin. 80%. Oiskohan se tossa? RMS 350BT. Eli 350 Bluetooth-laitetta voidaan laittaa samanaikaisesti kiinni, niin se kestää sen. Ota tosta nyt selvää. Muuten kyllä näyttää todella hyvältä. Ja päästään tänne magneettiin. Täällä on kaksi magneettia. Topleitin paksuus kysyttiin hydrogenissa, niin katsotaan se tästäkin. Se on aika paljon pienempi. Tämä on sitten niin sanotusti kuin 6 tai 7 milliä paksu topleitti ja backplate on ihan pikkasen, ihan aavistuksen paksumpi. Backplateissa ei ole, tai siis täällä kelaputkessa ei tunnu olevan jäähdytysreikiä, mutta siellä näyttäisi olevan joku verkko, joo, tonne on liimattu. Lisäksi sieltä sitten löytyy painoterminaalit, kaksi kappaletta, musta, punainen, molemmin puolin. Ja tosi näppärästi noilla kutistesukilla sukitetut noi johdinlangat menee tuonne painoterminaaleihin. Sanoisin, että ensiksi kun mä avasin tämän basson, niin mä olin todella tyytyväinen tohon viimeistelyn tasoon. Tässä ei ollut mitään virhettä. Magneetit on täydellisesti linjassa keskenään. Painoterminaalit, kaikki on kunnossa. Liimaroiskeita ei näkynyt yhtään missään, mutta heti kun mä otin tämän yläklemmarin pois ja sieltä tuli tämä pieni vääpeliräkä esille, niin iski pikkasen semmonen, että mikähän tämä on miehiään. Mutta tosi hyvä viimeistelyn taso. Ja sitten se tarina tämän kanssa. Elikkä tutustuin eka tähän bassoon. Tämä oli todella fiksun näköinen ja hyvät ne kaikki saumat ja kaikki, että siis fiksun oloinen. Ja sitten me lyötiin tää Krautzero Radioaktiven tehdaskoteloon, elikkä se on se keltainen tehdaskotelo, missä siellä sisällä on se semmonen pyramidimatto. Niin lykättiin se siihen ja DDM4 perään ja jyskytettiin menemään. Vedettiin ihan munia myöten, kirjaimellisesti se rupesi niin kuin kopisemaan ja luultavimmin tämä ottaa toi alaripustuksen, tai siis kelan alapuolinen alaripustuksen alimmain, tai toi ala, voi vitsi kun menee senat sakaisin, alaripustuksen ja kelan välinen sauma, liimasauma, ottaa topleittiin kiinni ennen kuin tämä rupeaa kelaamaan tämä puhekela, mikä tekee sen, että kun tätä vedetään vaikka pausen takaa, niin se ei mene se kela ruttuun siellä, vaan se hajoo eka toi liimasauma, niin se vähän pelastaa tätä bassoa, jos vetää vahingossa pausen takaa munia myöden. Eli
sinänsä fiksu basso, 2x2-kelainen basso, RMS lukee 3500 wattia niin kuin piikkiä. Mitä mä antaisin arvosanaksi? Soundillisesti tuplabasari meni plörinäksi, paineeltaan aika paljon samanlainen kuin Ground Zero RV:n musta peltirunkoinen, mutta sitten ehkä matalissa tämä jopa voitti. Ja sitten kun mä testasin tätä penkissä, mä ajoin tätä sisään, niin 20 Hz oli vaan ihan löllöpylly touhuu, joutui vetämään alle 20 Hz raitoja, että se olisi saanut sisään ajettua kunnolla sisään, mutta sitten kävi siten, että vanha 4-tonninen Ground Zero niin rupesi subsonikki leikkaamaan jo pois, eli ei pystynyt ajaa mitään 14-15 Hz, jos saanut ajettua tämä kunnolla sisään. Todella pehmeä lörö-basso. Itse asiassa mä pystyn tästä käsin työntämään ton liimasauman, ton kelan ja alaripustuksen välisen liimasauman yhteen. Noin. Ja se näkee tuosta yläripustuksen, että se menee montulle. Se kertoo vähän, kuinka niin kuin löysä basso tää on. Ja no, onko me teillä herännyt mitään kysymyksiä? Täällä on Vesa Koljonen kommentoinut tosi paljon kaikkea. Mitähän täältä olisi jotain? No ei nyt ainakaan ihan hirveästi löydy heti tästä kyseisestä bassosta mitään kysymyksiä. Mä en uskalla koskaan antaa täysiä pisteitä millekään bassolle, mutta tää on tosi lähellä. Tää on just se, mihin niin kuin nykynuoriso hakee sitä bassoa. Ne hakee sitä löröä, ne hakee sitä pitkää liikerataa. Se löytyy tästä bassosta. Onko tästä Ground Zero GZRV musta peltirunko se voittajaksi? Mene ja tiedä, mutta todella hyvä on pistää ainakin kampoihin. Se on nätin näköinen, fiksu, järeä basso, kun se näkee vaan tämän ylärimmari tai 30-40 yläripustuksen. Mutta se, että vaatii vielä sen, että jengi ostaa näitä ja testailee, koska me vedettiin sitä ja kyllä se kaiken se kesti, kela on vielä ihan kirkas ja 4-tonnisella päätteellä. Annettiin armottomasti vaan löylyä menemään ja hyvä soundihan siinä oli. Nyt kun tämä basso on unboxattu, niin mä heitän sen musta peltirunkosen pois sieltä tehdaskotelosta ja lykkään tämän tilalle, koska tässä oli parempi soundi minun mielestä, ainakin niille matalille. Jes, tykkäsit, dislikeasit, tykkänä ja kommentoi, mitä mieltä sä oot Alpardin Makete supparista. Ja siirrytään takaisin live-osioon, multa alkaa lähteä ääni. Vesa Koljonen, Ville, kaiken se kestää. Se kestää tasa. Se toimii tasan siihen pisteeseen asti, kunnes se hajoaa. Kunnes se päästää viimeiset savut. Mä voisin tehdä itselleni tilaa tähän. Tee vaan tilan. Hyppää tänne. Mä voisin itse asiassa käydä hakemassa vähän lisää pessimassia, että sä tuo sitä. Ja sitten voidaan jatkaa seuraavaan tuotteeseen. Ja jos teillä herää jotain kysymyksiä, question and answer ruvetaan vetää sitten tuossa lopussa. Täältä sekä Villeltä suositus Alpinelle, ei Pioneerille. No se pitää kyllä ihan paikkansa. Pioneerilta ei ole vielä tullut semmoista soitinta, mihin mä allekirjoittaisin, että on hyvä. 99 PR saattaa olla semmoinen, mutta ne on sitten niin jumalattoman kalliita. 80 PR on ihan ok, mutta se on aivan kaamea se käyttöliittymä jokaisessa Pioneerissa. Henkilökohtaisesti en kyllä pidä. Saako tupla kakkosta etes noihin kuormiin? Ville, mikä toi ammattilaisjuttu oli? Mikä ammattilaisjuttu? Kuka meistä tätä ammatikseen muka tekee? Tähän on pelkkä harrastus. Kiitän. Mitä häätät mun kahvi? Ei jumala. The What EX. Mistä noi voi ostaa? Eli semmonen kuin powerlineaudio.fi. Mä kaivan täältä linkin. Powerlineaudio.fi.
Kaikki.fi. Ja katsotaan sieltä toi justiinsa toi makkete. Nyt on vähän liian järeitä supparia. Defonse. Tossa olisi 15 tuumainen makkete. Linkataan nyt toi siihen. Tosta noin. On kyllä tosi mielenkiintoinen uutuus. Niko Lintoja, auttakaa miestä härässä, mistä saan hyvän soittimen ja halvan? Mikä on halpa? Hyviä soittimia on paljon, mutta mikä on halpa? Se on se kysymys. Jos sun tarvitsee 50 saada halpa hyvä soitin, niin sitten ei oo oikein valinnanvaraa, mutta jos sulla on vaikka 100 € rahaa, niin sitten saattaa löytyä 150, niin sitten löytyy jo 92 Bluetooth, joka on tosi hyvä siihen hintaluokkaan. Toi pitää ihan paikkansa, Scottsilla sanoo tuolla, että eka pitää ostaa se halpa ja sitten se hyvä. Mutta se on ihan siitä kiinni, että mikä se on se halpa, mikä on halpan määrä. Ehkä joku autohifikirppis tai joku tämmönen voisi myydä 9880 R-alpinen soitinta, mikä on äärettömän hyvä soitin, mutta siinä ei ole Bluetoothia ja tämmöisiä hienouksia. 9880 R saattaa saada 20-30 käytettynä, niin siinä on kyllä niin hyvä ja halpa soitin, että ei mitään rajaa. Mersuharrastaja, mulla on alpinen UT92 Bluetooth ja se näyttö on surkea. Niin on. Se on hyvä soitin, siellä on hyvät ominaisuudet, mutta se näyttö ei ole niin hyvä kuin esimerkiksi 178 Bluetoothissa. Sen takia se on... Ei, katit, ette tappele. Mä pistän teen suihkuun. Kakarat. Ei. Juu, cat fight. Karvalapsemme tappelevat. Riku Heikkonen, onko siitä testiajasta tai 4 kW vedosta video? Ei ole video. Täytyy itse asiassa varmaan ottaa semmoinen video. Laittaa pihtimittari kiinni ja vetästä pausen takaa ja katsoo kui subbarin käy. Mutta siitä liikeradasta on video. Se on 4-tonnisessa Plutossa kiinni. Meidän Instagramissa löytyy, kun tää vetää semmoista liikerataa siten, että tää rippari menee ruttuun. Niin kuin tässä näkyy, kun vetää tän ihan pohjiin asti, niin se rippari menee ruttuun tuolta. Mutta se menee ihan nätisti, tasaisesti kyllä ruttuun. Juhis 981 kysyi, mikä olisi hyvä kaiuttimet, missä olisi 50 wattia RMS:ssä. Nyt tulee hyvä vinkki, ei ole kallis. Se on meidän kissa. Josi. Demoni. Miten sä huudat? Jaa, mitä? Mitä? Iisuttaako? Elikkä tossa on linkki Hertzin DCX165.3 muistaakseni, vaan minkä mä linkkasin sinne. Se on hinnaltaan hurjat 54 €, 55 €, 6,5-tuumainen koksusarja. Sitten ECX:nä löytyy erillissarjaa, mutta noi on tosi herkkiä. 93 deppaa wattille, niin sä lykkäät siihen soittimesta se 14-15 wattia, mitä se soitin antaa, niin antaa hyvän niin kuin, aika paljon mökää siihen pieneen hintaan. Kaahari 100, mielipide Focus Mark 6 Black Subwoofer, hyvät huonot puolet. Hyvä soundi. Tuplavasari on napakka, tulee mukana. Pehmeä soundi. Niin. Huonot puolet on sitten, se alaripari on korppua. Se plussasarja on parempi. Mä en tiedä, onko ne kaikki jo plussaa vai onko myydäänkö sitä vanhaa sarjaa eikä poies. Niin se
alaripustus on niin korppua, että jos sä vedät pausen takaa matalaa, niin se menee vaan poikki. Ihan nätisti leikkaantuu sieltä poikki. Sitten kun se on kerran mennyt poikki, oikeastaan ne kaikki supit pitäisi avata ja vedä sitä liimat sinne ensimmäiseen poimuun, joku pehmeä liima, E6-tonninen tai joku tämmöinen. Sitten kestää ihan huomattavasti paljon enemmän. Että alaripustuksen kanssa siinä on sitä ongelmia, mutta soundillisesti on hyvä basso. Mä kuuntelin sekä Blackia, Normi Blackia 12 ja sitten sitä SPL:ää siinä Focuksen omassa kotelossa. Oli tosi hyvä soundinen ja meillä oli, olisiko ollut 3,5-tonninen fiikku, joka silloin ajoi niitä. Ja se oli kyllä hyvä soundi. Tykkäsin siitä paljon, mutta siinä on just se ongelma, se alaripustuksen korppusuus, että sitten kun vedetään isolla teholla matalaa ja pitkää liikerataa, niin se leikkaa poikki. Mielipide Impact 5-7 Series Subwoofer. Mikä on Impact 5-7 Series Subwoofer? Impact 5-7 Subwoofer. Tomanni. Ei kai tää oo mikään. €300 12 tuumanen subi. 2 kertaa 2,5 watin kela. Tommonen ihan kummallinen runko. Perus paperimassa painokartio, ei stitchattu yläreunus, vähän samanlainen kummi kuin tääkin, mutta ei ole näin niinku, ei ole 40-30, vaan huomattavasti pienempi profiili. 65 mm voice coil, eli se on sitten vähän niinku 2,5 tuumaa. En osaa sanoa. Aika kova hinta, €300 tommosesta subista, mikä on kuitenkin vaan 2 × 2,5 wattia on ton näköinen. Ei jatkoon. Mä sanoisin, että vähän ylihinnoiteltu, 199, niin se voisi olla ihan ton kuvan perusteella. Tosi vaikea sanoa tälle, ennen kuin pääsee sitten tutkimaan itse. PA-käyttöön suunniteltu. No siinä se voi toimia, koska sä et tarvitse pitkää liikerataa PA-käytössä. Mikä subi? Kahari 100 kysyy, mikä subi olisi hyvä 1600 fiikulle? 12 tuumanen pitäisi olla. 1600 fiiku antaa 1400, kun se antoi pihalle. Mun mielestä se ei antanut 1600 kuin säröllä vasta. Elikkä joku mikä ei semmonen subi, mikä kestäisi 1,5 kiloa piikkiä, jos sä vedät yhteen ohmiin. Niin. Tommonen voisi olla ihan ok. Se Focuksen Black-sarja, se normi voisi olla ihan ok, koska sä et tuu vetää sen niin paljon tehoa, että se repeisi ripustuksistaan. Sitten varmaan samaan kastiin menee XSPL Ground Zerolta ja Busta-peltirunkone. Ne on hyviä bassoja. Autosoundin testivoittaja, Hertzin SPL Show. SPL Showssa on vaan se, että mä en tykkää, minkä näköinen se on. Esimerkiksi tää on huomattavasti paljon makeamman näköinen tää subi kuin se SPL Show. Mutta sitten taas se on parempi äänen laadullisesti. Tässä esimerkiksi se menee vähän blörinäksä se soundi, ainakin perus siinä tehdaskotelossa. Se voi olla, että jos tällä tekee täydellisen kotelon, että se on parempi, mutta mä vähän epäilen, että se on kuitenkin tosi hyvä se Ground Zeron oma kotelo tämmöiselle 12-tuumaselle. Mikä on, Sami Manninen kysyy, mikä on hyvä peruspaine basso Ground Zero malleista? GZRV, se musta peltirunkone, perus hyvä. Se ei itse asiassa kauhean kalliskaan. Taikka sitten jopa se Iridiumisarja. Iridiumisarja on se, että se on aika jäykkä mun mielestä. Että siinä ei saa niin, no se voi olla ihan niin kuin jollakin tuplabasarilla tai tämmöisellä ihan ok se Iridiumisarja. Pieni kela. Ei kestä ihan hirveästi tehoa, mutta kyllä mä melkein ottaisin se musta peltirunko. Meillä on semmoinen auto, se me ollaan kuunneltu sitä tosi paljon, se on kyllä hyvä.
Hyvä saudinen basso. Kahari 100 kysyy, DD Redline 712. No se on ensimmäinen Redline, tai siis no ensimmäinen Redline-sarjan bassoista, missä on 3-tuuma kela. 3-tuuma kelassa on se hyvä puolet, että se kestää tehoa, se kestää väärinkäyttöä, siinä on alumiini, valettu alumiinirunko, FS:t ja kaikki on kohdillaan. Se on perus hyvä basso, se on vaan hurjasti kalliimpi kuin 600-sarjalainen, mutta 600-sarjalainen on sitten pellirunkoinen. Se on fiksu näköinen, en mä näe siinä mitään vikaa. 800-sarjaa mä en välttämättä ostais, koska 800-sarja on sitten liian järeä tosi moneen käyttöön. 700-sarja on pirun hyvä, varsinkin sitten jos alkaa laittaa enemmän tehoa perille, koska siinä on hyvä kela ja hyvä se runko. Niko Lintoja kysyy, kantsiiko mauto ovikajerit, kun kaveri haluus? Vähän riippuu mopoautosta. Sinne saahan sinne alapuolellekin kiinnitettyä niitä kaiuttimia. Se on vaan se soundi aika pyllystä, kun se on siellä alhaalla. Mutta yleensä mopoautoon kannattaa hommata semmonen sarja, mikä on joku ehkä satasen hintaluokassa, ja sitten se mihin se asentaa, niin katsoo, että se ei ole mikään ihan hepponen muovi, että sitä saisi jäykistää, se missä se kaiutin on kiinni, muuten se menee ihan plörinäksi se soundi. Ja ehdottomasti erillissarja, koska ne mopoautossa ne on kauhean alhaalla tai osoittaa maahan ne kaiutinpaikat, ellei sitten ole koelaudan päällä niitä. Niin erillissarjalla saa sen nostettua diskanteilla sen stereokuvan ylös, niin huomattavasti parempi soundi. Niitä DD712 subeja saa nyt 299 Eskon hintaan. Niin se on hiina ja hiina. Onko se 299 sitten sen väärti, että ettei ostaisi sitten tätä hydrogenia sen sijasta, koska tääkin on 299 ja tää on ihan pirun hyvä basso. Mutta jos tätä ja DD700-sarjalaista rupeaa vertailemaan keskenään, niin kyllä mun ääni menee tälle ehdottomasti. Vaikka mä DD-mies oonkin, niin kyllä mä hyvän supparin mielestäni osaan tunnistaa. Ja mä annan tälle äänen ennen DD700-sarjalaista, koska jos nää on samoissa hinnoissa, niin sitten tää vie voiton. Se on vaan hassun näköinen sitten se 15 ja 18, kun tää moottori on kuitenkin kohtuu pieni sitten niihin runkoihin. Tähän 12 seeta on ihan fiksun kokoinen. Ville Hartikainen sanoo Ville. Sitten meillä olisi tänään enää epistolossa question and answerin lisäksi niin Eevillen kamera. Ville Hartikainen kysyy, testataanko ensi viikolla hyvän ja huonon kotelon eroja. Niin sullahan oli se joku järkyttävän iso kotelo. Pistetäänkö Kristiani tekemään se huono kotelo? Niin, milloin sä muuten aloitat Volvo-rakentamisen? En mä tiedä. Mihin sä haluaisit se? Koneksi on Rovaniemi. Niin. Hifistoren demopäiville. Okei, deadline sinne. Valmistuuks mun duumi sinne? Sillä on suurempi prioriteetti kuin Volvolla. Koska mulla ei ole varaa Volvon akustoa tällä hetkellä. Niin se on ihan se ja sama, saaks mä sitä valmiiksi, kun en mä pysty sitä soittamaan, kun ei mulla akustoa siihen. Sinänsä se on huono. No miten sen mermetät? Ja. Ville! Vesa Koljonen, kyseskääs jos beissiä meni ohi. Paula, mikä on duumi? Mun tuleva auto. Nappaako ton kopan mukaan?
Hartikainen kysyy. Tiia. Hello. Kyllä sen voisi napata mukaan. Mikä se oli kootaan? Siinä oli kutosen putkia. Tonne vielä. Vesa Koljonen, kyseskääs jos Bessiä haluu, niin tonne Alfardin maahantuojaan. Varmaan voi oman vastauksen antaa ja päättää, minkä merkin otat. Käsittääkseni se, täällä on se, pyörii täällä chatissakin, pyörii tämä Vikke vai Ville, kun se nyt oli nimeltään, niin sehän on Alfardin maahantuoja. Voi ihan chatissakin kysyä. Budraja, iltaa. 120 litraa ja 25 hertsiä viri. Mikä kokoinen passureikä? Onko se 15? Mikä auto? Grand Voyager. Chevrolet. Ole. Se auto on vielä kaupassa, mutta... Niin, ei ole siis vielä pihassa. Joo, eli Vikki Partala tuolla chatissa pyörii, niin... Se on Malfardin maahantuoja. Tämän basson maahantuoja. Sieltä tämäkin on... ostettu. Kumpi soundi? Jyrinä vai pelkkä Jyrinä? Mitä nyt mä en ymmärtänyt? Jyrinäl vai? Joakim Siirilä, voimia teille ja lapsille. Kiitos. Kiitos. Pojat on tällä hetkellä vielä teholla Porin vastasyntyneiden teho-osastolla seurannassa. Ja puhukenut nyt sitten kuukauden ainakin on vielä ennen kuin kotiopäin on tulossa. Niin eli siis laskettu aika asti. Mun laskettu aika oli 20. huhtikuuta. Vesa Koljonen, holy cock! Vastaa siihen mun autojuttuun. Sami Manninen, Ville, kummissa bassoissa on sun mielestä parempi äänenlaatu, DD vai Ground Zero? No, sanotaan näin, että DD:llä on varmaan toistakymmentä eri sarjaa ja, ja joku kymmenkunta eri bassoa toisessa 20 eri sarjassa. Se kattaa semmonen 150-200 bassoa. Krautseralla on toiset mokomat ja vähintäänkin toiset mokomat eri sarjoja. Eli nyt verrataan niinku 150 erilaista bassoa niin johonkin 250 erilaiseen bassoon. Mä en voi sanoa, kumpi on parempi. Mä voin sanoa, että esimerkiksi onko tämä basso parempi soundinen kuin toi basso siinä kotelossa, mikä mulla on autossa. Yleisesti ottaen, jos ottaa esimerkiksi Ground Zero halvimmat titaniumisarjat, niin ne on mun mielestä ihan kuraa. Ne halvat hopeakalvoset titaniumit, ne ei kuulosta yhtään miltään, ne on enemmänkin midejä. Jos niitä vertaa DD:n 200-sarjalaisiin, niin se 200-sarjalainen voittaa mennen tullen. Mutta sitten taas, jos vertaa Ground Zeron äänenlaatuun tarkoitetut Gadget UV-sarjaa, niin esimerkiksi DD:n Zorroon, ja Zorro on tarkoitettu niinku täysin painekäyttöön, kestää 10 kW, ja Gadget UV on äänenlaatubasso, niin siinäkin on hirveä ero. Että ei voi sanoa suoraan, kun tulee hyvä biisi. Tuo. Lasketut ajat ei pidä paikkaa. No joo, se nähtiin jo kaksosta kohdalle, kun huhtikuussa oli laskettu aika, niin he syntyi tammikuussa. Ei joo pidä paikkaa. Ja tuo, siis puhutaan jo lasketusta ajasta sen takia, että he on sit niinku silloin valmiita tulemaan kotiin, siis pojat, lasketun ajan tienoilla, koska he ovat silloin valmiita, niinku kropallisesti. Hartikaisen Ville nyt huutelee tuolla. Eli se on nyt se 15 tuumainen, 120 litraa, 25 hertsiä viri. Jos satat sen basson mukaan, sen kotelon, ja lyödään vaikka 4-tonnisen perää, ja tehdään sitten lastulevy kotelo, ja lyödään vaikka pari GoProta kiinni auton takaluukkuun, ja vedetään munia myötä, ja katsotaan millaisen lastulevykotelon, millaisen subi tipahtaa sen lastulevykotelon sisään, kun se soi. Kyllä semmonen video voisi tehdä. No, tässä itse jännään, että pääsen kummiksi kun lasketusta ajasta pari viikkoa ja onnea teille perheelle. Kiitos, kiitos. Kiitos, tuossa oli joku. Mitä mieltä oot SPL XTR380 subista? Itselläni on se jo hyvin soi. Jussillahan oli XTR380. Mä en tiedä, onko sulla se D2S vai onko se vanha XTR.
Jussilla oli se vanha XTR ja siinä oli kyllä niin kova se soundi, että ei mitään rajaa. Se oli niinku 18 autostudio nunli. Että pehmeyttä ei löytynyt mistään muualta kuin soittajan masusta. Se oli niin kova se soundi. Mä en tykännyt siitä yhtään, mutta se SM2 Jussi taisi voittaa sillä 800 wattin päätteellä, että kyllä se yllättävän hyvä subi oli. Mä koitan nyt miettiä, miltä se kuulosti. Oliks mä siinä koskaan kuuntelessa? Se oli selikassa silloin. Mut oliks mä kuuntelessa sitä koskaan? Kuunteliks mä selikaa? Taisin mä sitä kuunnella. Kun mä se kuvakin siinä auto päällä, kun selikaa kuopattiin. Juu. Taisin mä sitä kuunnella. Mitä? Tuo mullekin sipsiä. Joo, Kotvan kestää, valot näkyy jo. Uskoks? Vai valitteleeko lisää? Röpölö vai huopa kotelon päälle? Röpölö. Röpö. Ehdottomasti. Hei. Kohta vedetään tähän unboxingia ja sitten jatketaan tota höpöttelyä loppuun asti. Onko sulla jotain, millä mä saan ton Le Cat Musmusin karman tuolta mun kahvista pois? Se on puhdas. Ei se siltä näytä, mut joo. Svedu, mulla on se Jussin passo. Onko? Onko? Onko sulla se kotelokin vielä? Voisi olla kyllä nätti idea, jos mä en tiedä millainen se kestää. Se mihin se supi laitetaan, niin se täytyy olla kyllä järeä, mutta sitten loppukotelo voi olla vaikka jotain ihmeellistä. Ja pystyisi just testaamaan sen, että kun 4-tonninen Pluto, 4-tonni, voi Jeesus, M4 kuitenkin antaa tehoa pihalle. Se kestää se hartikaisen DD-supi sitä ihan miten päin vaan. PS on myynnissä. Joo, tää Alfardin Makete M-sarja, niin tää on kyllä oli niin positiivinen yllätys, että vähän mietityttää, että pitäisikö ostaa näitä pari lisää. Mutta se, että meillä on Paulalla jo se DD500, kun DD95 sarja. Kaksi niitä. Christian osti kotelon Svedulta. Ai joo. Tehdäänkö me auton rakennusta rahaa vastaan? Vai mahtaako se kysyä tuolta Vikkiltä sitä? Niin, mä just sitä, että tehdäänkö me vai tekeekö joku muu? Tekeekö me ei kyllä tehdä sitä. Juu, ei me ei tehdä. Ei aika riitä. Joo, nyt varsinkaan, kun on 3 mukulaakin vielä. Ei riitä aika. No niin, sitten vedetään tähän loppuun vielä lyhyt boxingi tästä SJ-kamin kamerasta. Tää on ihan mielenkiintoinen yllätys. Mitä? No, hartikainen huutaa, Paula! Mitä? Antti Reponen, tiedätkö mikä voisi olla vikana Delsin tonninen vahvari, kun laittaa virtapiho kiinni ja polttaa sulakkeet saman tien? Tuolla hämääkin. Älä leiki hengelläs. Jos Delsin vahvari polttaa saman tien sulakkeet, niin sulla on A plus ja miinus väärinpäin. Sillä se ainakin polttaa sulakkeet. Mutta jos ei se ole se, niin siellä virtapuoli. Virtapuoli oikkarissa ja se koittaa sitä päätettä päälle, eli siellä on mitä luultavimmin ollut gainit täysillä ja sitten soitettu jotain lörsläräjä ja päässyt jännite tippumaan ja se on polttanut sieltä muutaman kiven virtapuolelta, niin sanoisin, että noin pyllyarviolta ehkä satasella saattaa päästä, mutta yleensä se on melkein 200 € ennen kuin ne vahvistimet tulee kuntoon, koska siihen sitten postit suuntaan ja toiseen on jo 20-30 ja
Kivet oikkarissa vastaa Niko Kuivakangas. Niinpä. Se on yleensä se, kun lykkää virra kiinni, niin se heti kun polttaa, niin siellä on kivet oikkarissa. Niin ei sille voi mitään muuta, kun rupeaa vaihtaa niitä kiviä sieltä. Kaikki purkuu ja kolvata uudet kivet sinne. Nyt otetaan sitten seuraavaksi lyhyt pätkä vielä SJKAMin SJ7 Starista. Vähän unboxingia. Ja jos herää jotain kysymyksiä, tästä tulee, tää kannattaa ehdottomasti katsoa sitten se video, minkä mä teen, koska siihen tulee sitten millain bassoraikaa, yms, mutta tää on aika mielenkiintoinen, tää voisi jopa olla GoPro-tappaja, koska tää on puolet GoPro-hinnasta, tää on joku 200 euroa tällä hintaa. Lähdetään liikenteeseen, jos tulee jotain kysymyksiä, laittakaa tonne, niin Paula sitten nykii hihasta, jos sinne tulee jotain. No en mä viitti katu, kun sä pälä, jos mä oon silleen, joku nyt, en mä vieläkään. No? En mä uskalla! Katsotaan sitten siinä lopussa. Älä tulla vaan sieltä rohkeesti. Tekee mieli makkaraa. No niin minuakin. Ei! Morjesta YouTube, meillä on nytten SJKAM tässä E-Villestä SJ7 Star Action Cam 2 tuuman kosketusnäytöllä. Elikkä tää koko härpäkkekään ei oo kuin 2 tuumaa tai kulmasta kulmaa ja siinä on kosketusnäyttö. Katsotaan millainen se on. Tää on siis 200 euron action kamera. Ominaisuuksia löytyy 30 metriä vesitiivis, tuolla vesitiivis kotelolla, ei ole suoraan vesitiivis, 166 asteen HD-kuvakulma, eli kohtuu laaja kulma, 12 megapikselin CMOS-sensori, Sonin tekemä, mikä on itse asiassa, onkohan se sama, mitä toi käyttää toi GoPro, mistä tämä video tällä hetkellä tulee läpi, tosin skaalattuna 720p ja striimattuna YouTube-palvelun kautta YouTubeen. 1000 mAh akku ja muuta liibalaabaa. Ne speksit löytyy linkki descriptionissa sieltä, mutta eniten mua kiinnostaa täältä justiinsa tää 4K-kuvaus ja sitten se, että millainen se mikrofoni toimii sen basson kanssa. Katsotaan, mitä täältä kotelon sisältä löytyy. SJKAMit on tunnettuja siitä, että siellä on aivan törkeästi härpäkkeitä. Elikkä itse kamera on tässä, ja jos sulla on enemmän näitä SJKAMeja, niin oikeastaan tää on ainoastaan mitä sä tarvitset. Sen lisäksi täältä löytyy ihan julmettu määrä kaiken näköistä kiinnikettä, löytyy ulkokuorta, löytyy pyörän sarviin saa kiinni tommoseen, ja tossa on jotain. Tuossa on joku kummitutti itse asiassa varmaan tuon linssin päälle. Löytyy 3M teippiä, kiinnityksiä sinne sun tänne. Erikseen touchscreenille tarkoitettu takakansi, että sä saat täältä tän suojakotelon takakannetta käytettyä touchscreenia. Löytyy vähän puhdistusrättiä, löytyy SJKAMin tarroja täältä. Ja sehän eroo näistä, tosi paljon jengi on ostanut, mennyt ihan eBay, ostanut SJ4-tonninen sieltä. Ne on saanut kuraa, koska ne on tosi kopioituja, nämä action-kamerat, koska nehän on niin kuin GoPro. GoPro on se lippulaiva näissä, saanut suurimman markkinaosuuden, niin kaikki on GoPro-kopioita. Jos niin voi sanoa. Täältä sitten tämä kamera löytyy, niin ensimmäisenä kannattaa tarkistaa se, että jos jotain kameraa lähtee ostamaan, että siinä lukee SJKAM. Jos ei siinä lue, niin se voi saman tien lyödä roskiin. Ne on todella huonoja ne kopiot, mitkä tehdään GoPron kopiosta kopioita, niin ne ei voi olla hyviä. Ne ei maksa yhtään mitään ensinnäkin, ne on vaan huonoja kameroita. Evillen kamerat tulee suoraan SJKAMin tehtaalta. Ne on, ei nyt handpicked, mutta kuitenkin ne on niin kuin huomattavasti parempi laatuisia kuin normaalit eBay-ostokset. Toki sä voit eBaystä ostaa myös aitoja SJ-kameroita, mutta sieltä väliltä tulee niitä huonoja versioita kanssa. Täällä on samanlainen vähän niin kuin GoProssa slide to unlock tämmönen luukku täällä alla, mistä aukeaa akku. Akussa on pieni lirpake, eli täällä on vaihdettava akku. Akussakin lukee SJKAMi. Tämä on itse asiassa aika pitkälti samanlainen kuin SJ4-tonnisessa, 5-tonnisessa ja näissä muissakin akuissa oli.
se mikä tästä heti huomaa ja huokuu, että tämä on alumiinikuori. Tämä ei ole muovikuori, vaan tämä on alumiinikuori. Tässä on muovikansi. Ja sitten kun tuosta lykkää ton päälle. Näytän tuolta. Peilaa. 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 No miksei se mene päälle? Demoefekti. Noi, ton kokoinen kosketusnäyttö. Ja se on vielä kohtuu reaaliaikainen se näyttö. Eli tässä on ihan, katoppa. What? Kohtuu isokokoinen näyttö ja sitten justiinsa se, että kun se on kosketusnäyttö. Holy Jesus. Niin se pystyy tästä vaan tök sormella, photo size, photo quality, asetukset, TV-moodi, kaikki mahdolliset säätää täältä. Sen lisäksi, jos sulla on nakkisormet, niin sä pystyt erikseen käyttämään täältä näitä nappuloita valikoissa, jos on vähän vaikea käyttää sitä. Ihan perinteisesti löytyy se etupinappula ja yhdestä nappulasta ottaa kuvaa ja ottaa, nyt tulee jotain timelapsea, mennään nyt äkkiä pois täältä. Jos halutaan ottaa kuvaa, räppistä räppis, kohtuu laajakulma kuvaa. Täällä on muistikortti, perinteinen pieni microSD-kortti. Tässä on nytten, odotas nyt mun täytyy oikein luntata, tässä on Samsungin Pro, eli 100-100 kirjoituslukunopeus, 4K-videota nauhoittaa hienosti. Tässä on erikseen mini-USB-lataus ja HDMI ulos. Mikrofoni löytyy sivulta, kaiutin löytyy päältä, 4K-tekstit, tätsit, tättärää. Käytöltään nopea, huomattavasti nopeampi kuin vanha SJ-kami, 4-tonninen. Sammuu hienosti, ei ole mitään hello, this is kamera, niin kuin näissä Kiina-versioissa tulee kaikennäköisiä ihmeellisiä pimpelipom-tekstejä. Tosi nopea, siis aivan sairaan nopea käyttöönotto. GoProkaan ei ole näin nopea käyttöönotto. Musta on jo kauhean sulone tuo ääni, kuin minkä se pitää. Blim blom blum. Mutta sitten ne testivideot tulee sitten jälkikäteen, että nyt ei oikeastaan tehdä mitään muuta kuin vähän katsotaan millainen tää on. Ja ainakin päällisin puolin tää huokuu siitä, että nyt on laatukama käsissä. 220 jotain euroa hinnaltaan. Eipä siinä sen enempää, sitten seuraavaksi niitä testivideoita ja sitten loppukaneetti, koska mä oon nyt vaan videoinut tekstivideoita, mä en ole vielä niitä kattonut, niin mä en pysty tähän sanomaan vielä, että onko tää parempi kuin GoPro 4 Hero Black Edition. GoPro 5:stakaan mulla ei oo, se kyllä kiinnostaisi, mutta kun se on 500 euroa se kamera, niin se on ehkä vähän kallis. Yes, tykkää jos et tykännyt. Tykkää jos et tykännyt, dislikekaa jos tykkäsit. Ja kommentoi, mitä mieltä on. Passokamera 2017. Mennään niihin demovideoihin. Nyt mulla alkaa ääni pätkiä jo niin paljon. Kai sieltä tullut mitään. Pudra ja juu, noita SJ 4-tonni kopioita näkee halvimmillaan 15 euro hintaa. Joo, ne on niitä, jengi sanoo mulle. Siihen ne SJ 4-tonniseen videoon on laitettu niin paljon kommentteja, että hyvä kamera, tai siis niinku sanoit, että on hyvä kamera, mutta on ihan paska. Ja sitten mä kysyn, että onko sä eBaystä sen ostanut, niin se sanoi, että joo, se on eBaystä joku 20-30 euroa. Niin niin ne on niitä kopion kopioita. Ja se, siitä sen tietää, että jos sen käynnistää ja siinä ei lue SJ-kami, niin se on saman tien voi lyödä roskia, ei sillä tee mitään. Se on niin huono kamera sitten. Kateille terkkuja. Misäs meidän makkarasankarit on? Siellä on yksi makaa siinä ja... Se meidän viirumohtaa meni. Ja kai mä käyn hakee se tohon näytillä. Jussi on vaan tosiaan ollut paras valois koko ajan. Noi, nukkumassa. Ville Hartikainen, Ville. Mersu harrastaja kysyy, jos me ostetaan e-virrasta, niin saatko se sitä provikkaa? Vain, jos te käytätte koodia 232479, joka on mun asiakasnumero. Vaihtoehtoisesti te voitte käyttää sähköpostia ville-miukumaukusantikko.net.
Jos tää unohtuu, niin kysykää vaikka Facebookista tai kysykää YouTubesta tai jostain kanavia kautta, niin mä vastaan sen kyllä. Eli kun sä ostat 200 euron kameran ja käytät sitä 232479 koodia, niin mä saan siitä 5%, eli 200 euron kamerasta tulee joku kymppi suurin piirtein rahaa. Heti läpsimästä toista perseeseen, on sullakin käytöstavat, herra. Hyvä kissa. Pikkasen pyllylle. Elikkä juu, mä saan siitä provikkaa ja se tulee mulla asiakasrahalla siellä ja sitten mä saan sillä asiakasrahalla ostettua tämmösiä ja testailtua. 232479. Kyllä. Sitä voi käyttää vaan kaksi kertaa, että jos te ostatte jotain, sanotaan nyt, että siellä on niitä räikkälenkkejä, jotka on ihan törkeen hyviä, joku 3 euron räikkälenkki, niin älkää käyttäkö sitä alennuskoodia sen 1-2 räikkälenkin ostoa, vaan tehkää isompi tilaus ja käyttäkää sitä koodia, koska sitä pystyy vaan kaksi kertaa käyttämään, niin silloin mä saan enemmän rahaa. Ihan sama teille, kunhan mulle tulee rahaa. Harttikaisen Ville kysyi, että otetaanko Nissanista äänet ensi viikolla, jos mä lyön sen kopan sinne DD kanssa. No, mulla on audiokontrolli, vanha äänepainemittari. Mulla on ensimmäinen Mikko Virran tekemä peakmeteri. Mulla on mahdollisuus 2 termlabiin, 1 4SPL. Kyllä me jollakin saadaan ne paineet mitattua. Totta kai me otetaan siitä äänet pihalle. Ostetaan 2 RCA-liitintä Evillestä vai? Joo, kannattaa. Maksaa joku ehkä 10, no ei ihan 10 euron kappale, niin siihen saa sitten hurjan alennuksen, joku kaikki 5 senttiä. Olis mä joku kiipeilyteline taas. Ne? Joo, siinä oikeastaan oli päällisin puoli meidän unboxaukset. Ja nyt sitten vähän riippuu millään jengi jaksaa roikkua siellä, niin vastaillaan kaikennäköisiin passokysymyksiin, kaikennäköisiin tyhmiin kysymyksiin. Ja sitten alkaa meikäläisellä kova duuni alkaa purkamaan tosta YouTube-videosta sitten näitä pätkiä kasaan. Tähän se Hartikainen nyt laittaa, mutta Ville. Laitetaan toi Alpardi tohon vielä näytille. Machete. Machete. Eikö semmonen leffakin oli? Machete vai? Niin. Vissiin. Tutulta kuulosta. Ongelma on se, että mulla ei ole virtapuolta tai lankkua. Ja mulla on tuossa 76 metriä audiocheckin kaapelia, että kyllä niinku 76 metriä asti vedetään vaikka M4:lta multa tai Paulan autosta M4:lta vedetään tehot, niin Hertz DCX 1653, onko nämä hyvät suoraan soittimeen? Oh. Ne on niin sairaan halvat, että siihen hintaan ei, on tosi vaikea löytää yhtä hyviä kaiuttimia. Niko Lintoja, pistä Ground Zero näytille, saa hyvä työunet. No laitetaan se. Jätetään makkete kuitenkin tähän vielä härsyksi. Joo, eli katsotaan nyt sitten ensi viikonloppuna, jos toi Ville lähtee tulemaan käymään täällä Porissa, niin katsotaan mitä me keksitään, jos me saatais vaikka Volvoakin taas vähän rakennettua, saatais vähän videota siitä ja ei saakeli, tää on painava. Sitten kokeillaan, että niin.
semmonen murkula. Toivottavasti se ei siitä putoa. Kepa Kolari kysyy, miten paljon tulee tuotelahjoituksia vai ootko alan liikkeessä töissä? Aika vähän loppuviimeeksi. Et jotain semmosia niinku win-win juttuja tulee jonkin verran. Elikkä esimerkiksi otetaan nyt esimerkiksi tästä tää Ground Zero. Tää on nyt Christianin ostama Ground Zero, joka on ostettu tota pienellä alennuksella paikallisesta hifi-liikkeestä. Ja me tehdään aika paljon näitä videoita, unboxingeja ja tutustutaan näihin tuotteisiin, koska se, että monesti myyjä myy tuotetta sokeena, tietämättä mitään siitä. Ja aina kun meillä on mahdollisuus päästä vähän haistelemaan, maistelemaan, kertoa vaan, että tässä on yläripustus, se on pyöriä, passo on musta ja pyöriä. Ne monesti riittää jengille sitten ostopäätöksen tekemiseen, kun näkee vähän vertailua tai näkee vähän, millainen se tuote on, niin kaikki mitä asentuu meille autoon, niin tota, ne unboxataan, siis yleensä unboxataan, on joitakin, mitkä menee vaan, niin kuin vaan asennetaan, kun ei keritä tai jakseta tehdä videoita. Muutamia soitti, tai esimerkiksi Mindenin soitin on tullut lahjoituksena, sitten on tullut jotain, aika vähän loppuviimeksi tulee suoraan niin kuin silleen, että lahjoitusta, että tässä on tuote ja unboxaa se ja tee sille sitten mitä ikinä tykkäätkin. Mutta yleensä siinä on joku semmonen, tiedätkö, raha liikkuu siten, että saa supparin vaikka johonkin -50% ja sitten mä tutkin ja testaan ja mietin millainen se basso on ja sitten tota, koitan myydä se eteenpäin, koska välttämättä mä en tee yhdellä supilla sitten mitään jälkikäteen, mutta mua itse kiinnostaa, että mä pääsen testailemaan. Et aika harvoin tulee sitten semmosia tuotteita, mitkä esimerkiksi mä käyn alan hifiliikkeessä tutkimassa tai ottamassa sieltä lainaa ja käyn sitten itse tutkin sitä tuotetta, koska sitten taas se menettää, se tuote menettää sen uutuuden karheuden, niin se on aika vaikea sitten myydä eteenpäin käytettynä ihan uutta. No niin, nyt näyttää paremmalta, kehtaa mennä nukkumaan, ei muuta kuin öitä. CXX, no jos johonkin sandaaliin vertaan, niin mahtaa Ground Zero jäädä kakkoseksi. Vähän kiiku kaaku. Onhan siinä Sundownin tiimisarjalaiset ja tälleen on aika muhkeita, makeita tapauksia, mutta sitten on Ground Zerollakin on se XS, eikö se X-Maxi-sarja, että, mutta sitä nyt ei ole vielä, se piti syyskuussa olla viime vuonna, mutta ei ole vielä mun mielestä yhtään supia Suomessa ollut niin kuin myynnin puolella, että kyllä varmaan joku prototyyppi on ollut. Joona Niemenmaa kysyy, onko konkala hyötyä? Mulla on 1200 vahvistin samalla Faradin konkka ja valot välkkyy piuhana 35 neliöä. Onko parempi hommata lisäakku? Ehdottomasti lisäakku. Kondensaattorista on hyötyä vasta siinä vaiheessa, kun se akusto on jo kunnossa. Eli että se akuston jännite pysyy aina siellä 12,5 päälle, niin sä voit sillä Faradin konkalla saada sen pysymään sitten 01, 02, 03 korkeammalla. Mutta riippuu konkasta. Faradi ei riitä yhtään mihinkään. Mulla on Volvossa 83 faradia ja sillä alkaa jo vähän tekemään jotain, että se on sen suurimman heittelyn menettänyt lopettaa. Mutta tota, kyllä siellä saisi olla niin kuin muutama 100 faradia ennen kuin siitä oikein hyötyy. Yksi mihin konkkaa kannattaa käyttää on häiriönpoistoon, eli kytkee esimerkiksi konehuoneeseen sen konkan tai soittimen johtoihin sen konkan, että kun se starttaa autoon, niin se jännite ei putoa niin paljon, niin soitin pysyy päällä. Semmoisiin sitä voi sitä konkkaa käyttää, mutta passovahvistimen kanssa, niin kyllä se akku on aina se, mistä se voima otetaan. Mitäs siihen sanot, Ville, että oma autohifi-harrastus lähtenyt Timperonurkan videoista käyntiin? Kyllä, ehdottomasti. Thumbs up. Me sen takia näiden kommenttien, tämän kaltaisten kommenttien takia me tehdään näitä videoita, että me saadaan niinku tätä... moni voisi ajatella tätä semmoiseksi mopoautoharrastukseksi tai amisharrastukseksi, mutta on todella paljon muutakin kuin pelkästään semmoinen jumps jumps ja tuolla perjantai-lauantai-iltana häiriköinti pihalla. Tässähän me ollaan, istutaan ja meikä juo pepsiä ja tutkitaan subeja, mitä ne pitää sisällään.
Vielä yksi kysymys, että vaikuttaako supin asento boksissa mitenkään paineeseen, kun kaveri tarvitsee neuvoja? Halutaan enemmän paineet nääs. Siis enemmän se boksi vaikuttaa kuin se basson sijainti, tai onko se sitten inverse, eli kotelon tällä puolella tai sitten tällä puolella. Hyvin vähän merkitystä, äänenlaatu on enemmän merkitystä se, että kummin päin se basso on asennettu, mutta sitten sillä kotelolla on suurempi merkitys ja sillä portilla on suurempi merkitys kuin sitten oikeastaan basson sijainnilla mun mielestä. Et on semmosia poikkeuksiakin kyllä, vaikka mä joskus sanoin, että jos sulla on basso tohon suuntaan ja portti tohon suuntaan, niin se ei voi toimia. Ja seuraavana vuonna joku voitti Suomen mestaruuden semmoisella kotelolla, niin mä sanoin siinä vaiheessa, että nyt täytyy niinku kaikki heittää romukoppaa, kaikki ideat, että mikä tahansa voi toimia, mutta yleensä symmetrinen kotelo, hyvin rakennettu ja järkeviä ratkaisuja käyttää 24 millivaneria, pyöristää sisäkulmat, upottaa basson siihen etulevyyn, käyttää tarpeeksi järeitä materiaaleja, ettei se elä se kotelo ja et cetera, et cetera. Niillä se saadaan se paine tulemaan sieltä, että se loppu sitten on korin akustiikan hallintaa ja sitten sitä, että viritetään se supikotelo siihen auton ominaisresonanssitaajuuden kanssa siten, että se auton kori boostaa sitä taajuutta, mikä tulee kotelosta koviten, niin silloin se saadaan niinku suurempi piikki, jos sitä vaan yhtä piikkiä haetaan. Hartikaisen Ville, mitä 24 milli vähentää 40 millistä? No, onhan se paksumpi parempi, mutta melkeinpä mä sanoisin, että 24 millinen on tosi hyvä niin kuin todella pitkälle. Esimerkiksi mullakin on Volvossa niin 161 ollaan otettu parhaimmillaan, mutta se nyt ehkä 158 tekee niin kuin jatkuvasti joka vedolla, että se on sitten luotettavampi luku, niin siellä on vaan 30 millistä vaneria, ettei sielläkään sen paksumpaa. Niko Lintoja kysyy, mihin asti striimaat? No tässä nytten 2-3 välillä varmaan lopetellaan 3 asti. Meillä on semmoinen raja, että sen jälkeen me keritään vielä lykätä romut läjää ja mennä nukkumaan, että me keritään aamulla sitten takaisin tonne vastasyntyneiden teho-osastolle hoitamaan vähän kakkavaippaa ja niin poispäin. Kepa Kolari, onko kisoissa ollut yhtään free air -asennusta ja mitä mieltä soundin suhteen? Free airi varmaan tässä merkityksessä tarkoittaa sitä, että asentaa esimerkiksi hattuhyllylle, sedaniauto hattuhyllylle subin. Se on kotelotyypiltään Infinite Baffle-tyylinen, jossa se on se äärettömän suuri, se toinen puoli sitä kammiosta. Mutta jos sä asennat free airinä, että sä laitat esimerkiksi kettingistä roikkumaan katosta niin passon, että se molemmat etu- ja takapaine pääsee siihen samaan tilaan, niin eihän se soi yhtään mihinkään, eihän se soundi ole yhtään mistään kotosi. Mutta se, että jos sä käytät sitä IB-koteloa, eli sulla on vaikka se kontti on joku 300-400 litraa, ja sitten sulla on se kapiin joku 1500 litraa, niin silloin se toimii äänenlaadullisesti, se toimii paremmin kuin paineellisesti. Ei sieltä varmaan saako joku 130 desibeliä pihalle, mutta äänenlaadullisesti esimerkiksi tuohon jotain DLS-supparia ollaan, Nobeliumin supparia ollaan testattu semmoisessa kotelossa ja se toimii kyllä ihan hyvin. Riippuu siitä moottorivoimasta, jos on kauhean löysä basso, niin sit se ei toimi lainkaan, koska siellä ei synny sitä kotelon vastapainetta, mikä rajoittaisi sitä liikerataa, niin se täytyy olla aika voimakas se motti siinä free air -kotelossa, jos aikoo vetää sitä hattuhyllyltä. Niko Lintoja, eikö refleksiputkella ole aika lailla merkitystä? Juu, on. Refleksiputkella on merkitystä. Siinä on se, että mihin se on viritetty ja onko se tarpeeksi suuri ja niin poispäin, mutta sitä koteloa täytyy ajatella kokonaisuutena. Se, että se ei ole liian iso tai liian pieni, että se on symmetrinen se basso ja se portin sijainti, mistä kohtaa autosta se mitataan, että jos sulla on keskellä tuulilasia mittari, niin sitten symmetrinen kotelo toimii pirun hyvin, mutta jos se on esimerkiksi reunassa ja yksi ovi on auki, niin sitten ehkä kylkeenpäin ampuva supparikotelo toimii paremmin. Tai siinä tämmöisiä kannattaa miettiä.
koska pääsääntöisesti perimmäiseen nurkkaan portista kertyy paine. Niin silleen, että kannattaa vähän miettiä, että mihin se refleksiputki sojottaa, niin sitten kauimmaisin nurkka siitä, niin sinne se paine kertyy sieltä refleksiputkesta yleensä. Joo, Jan Andersson sanoi, jep, mulla on yksi löysä Ground Zero hattuhyllyssä, ei toimi ollenkaan ennen kuin täyttää kontin rojulla. Se on justiinsa se, että se Infinite Bufflessa se vasta kotelopainetta ei synny sinne, niin toimii sitten vasta kun tota, se on niin kuin pienentynyt se litratilavuus siellä kontissa. Että siihen auttaa justiinsa se, että jos se elementissä olisi tosi järeä moottori siellä, niin sitten se toimisi ja johonkin 4 ohmiin, niin toimisi paremmin. Paljon se 178 antaa linjalähtöä säröttä. Mulla on siitä muistaakseni video. Ja tota... mä en muista nyt mitä se antaa, mut mun mielestä se oli 4 ja jotain se antoi läpi. Ja siinä on se ominaisuus siinä 178 Bluetoothissa, että vaikka sä lykkäät siitä kaikki täysille, niin se ei mene särölle. Mutta se soittimen sisäinen vahvistin menee särölle 2.1 jälkeen. Eli jos sulla on siellä etupää esimerkiksi kiinni kajarilähdöissä, niin silloin ne menee jo aika hurjasti säröllä, kun sä lykkäät se 35 volumea sinne, mutta se ei mene säröllä sitten taas se RCA-puoli. Miksi mä oon niin hiljainen? No, ei täällä tule mulle kysymyksiä. Tai semmosia, mihin mä voisin vastata. Miten SS4A, meneekö protille, jos se saa yli 4 volttia linjalähtöä? En osaa sanoa, koska mulla on 2 SS4A ja mulla on 178 Bluetooth. Ja olen tota vetänyt sitä sitten Helixin prossun läpi kyllä aika lujalle, mutta en mä tiedä, onko se mennyt sitten yli 4 tota voltin se linjalähtö. Hartikainen pistää mun puumasi kysymyksiä. Mun kengän koko. Se riippuu kengän mallista. 36-39. Jos multa olisi kysytty, mä olisin sanonut, että siihen menee 5 varmasta. Missä tapasit Villen? Mun isoveljen kautta. Milloin sain ekan lapsen? Vuonna 2013 olin 22, täyttämässä 23. XX Jönö XX, Ville, milloin tulee Volvosta rakennusvideo? Katsotaan, jos ensi viikolla saatais jotain videoitua. Se on nyt ollut aika pitkälti jäissä noitten lasten takia, niin tota... vois ainakin materiaalit hakea jo valmiiksi. Mitä sä duunaat nyt sen kanssa? Tiputtelet sitä jatkuvasti. Minä leikin. Miksi tuolla kissalla on häntä poikki? Se on jäänyt joskus oven väliin ja sieltä meni nikama kasaan ja se jouduttiin amputoimaan, niin sen takia se on tommoinen töpö. Hartikainen, en vastaa tuohon. Me istumaan siihen. Tänne. Hyppä. No ei sitten saata. Jaska kysyy, portti vai refleksiputki? Portti toimii, tai siis refleksiputki toimii lähes aina paremmin kuin portti. Vasta sitten, jos kartioalaa on paljon enemmän, niin kuin esimerkiksi 3-4-18 tuuvasta, niin silloin yleensä portti toimii paremmin, mutta siinä on sekin, että mikä se viri on. Kyllähän Kristianikin soitteli 2.6 putkella 156 desibeliä lasin reunaa. Että tota, ei se aina tarvitse sitä porttia.
Piri oli kuitenkin jotain 20 nurkilla. Ja sitten taas mulla on joku 2500 porttia. Ja no mulla tulee 158 plus. Mutta on mulla silti enemmän tehoakin siellä ja se oli sen 18 tuumasta. Oliko mulla lapsena koiraa? No, montakin. Mä en enää muista, tai siis ei ne mun ollut, vaan ne oli niinku mun perheellä. XX Jono XX kysyy, mitä laitteistoa Volvo on tulossa? Siellä pysyy se etupää, SS4A, 2 kappaletta, 40 tuumasta ovissa, 4 6,5 koelaudassa, 4 luotidiskanttia, se on se etupää. Bassolankuille tulee noin 2M5 ja 6 subia sinne on tarkoitus tulla. Ja ne on, mitähän mä nyt uskaltaisin sanoa. Ne on 15 tuumasia, pyöreitä mustia bassoja. Ville Hartikainen, Ville, kuinka pitkä oot? 175 tai 75? Koska se soi? Koska Volvo soi? Ei, kun Everybuildi, koska se soi. Tuo oli joku. Ja sieltä huutelee Hartikainen, Ville, älä paljasta! Tällä hetkellä tietoja ei ole siis kenelläkään, ei ole edes maahantuojalla, että mitä subeja sieltä on tulossa, joten kaikki on pelkkää spekulointia. Sen mä tiedän, että mitä mä oon tilannut, mutta nyt viimeisen mä tiedon mukaan niin edes maahantuojakaan ei tiedä, mitä ne on tilannut itse. Ei oo yhtään mitään varmaa, että mitä sieltä on tulossa. Krugeri, eikö sulla Ville ollut tommonen 90-luvun selika? Millainen elementti ja refleksiputki ylös vai taakse kohti kontissa? Se oli Jussin se selika. Mm. Ja se oli se, mä nyt, ST182 muistaakseni selika. Joku tämmönen tulee tuolta takaraivosta. Siinä toimi ehdottomasti parhaiten siten, että ne portit oli siellä ihan takaluukun reunassa sieltä, mistä se alkaa se takaluukun se nouseminen ihan sinne taakse ne ylöspäin ne portit ja sitten bassot eteen ylös tai eteen ihan eteenpäin. Silleen se toimi, koska sitten se takaluukku boostasi sieltä tosi hyvin. Tosi jos sulla ei ole joku 1-12 tuumainen tai joku tämmöinen, niin sitten se voi toimia, että olisi kaikki taaksepäin. Koska silloin se kotelo ei tule niin suureksi siihen. Meilläkin oli 1,5 litraa siinä sitä koteloa. Yhdellä 15-tuumaiselle, niin se toimi tosi hyvin, kun ne oli kaikki ylöspäin. Siinä oli basso iso ja 8-tuumainen portti siinä vieressä ja molemmat oli ylöspäin. Perri kuule, älä nyt karkaa. Et se meni ylös alasi. Juhi 981 kysyy, tarviiko noihin kaiottimiin usein korokkeita, kun iskee suoraan alkuperäiselle tilalle. Volkswagen Golfi Mark 4. Muistaakseni Mark 4:ssa on odotas nyt 165, eli 6,5 tuuma kaiottimet edessä, jotka on semmoiset niinku valumuottiin tehdyt, ja siinä on semmoinen foumi siinä edessä päällä, eli ehdottomasti vaatii sen korokerenkaan. Ne korokerenkaat maksaa 20 kympin kappale. Käytännössä kaikki hifiliikkeet niitä myy, jolla on niin kuin jotain järkeä korvien välissä, koska niitä tarvitaan lähes kaikkiin autoihin ja ne kannattaa ehdottomasti ostaa, koska vaneri pala. Siis mun mielestä ne asennusrinkulat on kaikista paras. Testeritkin aloitti striimaamaan tähän aikaan. Mitä? Ja korokerinkulat on kaikista paras niin kuin fiksuin ratkaisu, koska jos sä laitat jotain itse jotain vanerilappuja sinne, niin niistä ei tule läheskään niin tiiviitä kuin sitten se, että siinä olisi se korokepala. Ne on 10 kappale, niin ei todellakaan ole kallis. Hifistore muista, ainakin Porissa myy niitä ja löytyy sitten ihan jos jonkinnäköisiä malleja. Ehdottomasti kannattaa siis laittaa.
Life of Price julkaisee Costa Alfardista videon. Joo. Hartikaisen Ville kysyy, tuukko mun viereen nukkumaan, täällä on vähän kylmää. Nyt on pikkasen pitkä matka, mutta jos heti lähdet, niin koska olisit perillä? Se on matkustanut nyt johonkin. Se joutui lentämään, se pelkää lentämistä ihan sikana. Joo. Se striimaa nyt sieltä hotellista. Joo, Mersu-harrastaja tuossa sanoi, että jos laitat ilman korokepalaa, niin se menee kyllä, mutta kaiutin on niin oudon syvällä verrattuna siihen ritilään. Joo, siinä saattaa olla sekin, että sitten toi ei mene ihan alasasti toi lasiikkuna, tai siellä ottaa joku moottorijuttu kiinni siihen magneettiin, ja sitten kun se kerran narauttaa siihen, niin sitten voi morjesta, kun lasi ei mene enää kunnolla paikoilleen tai jotain vastaavaa. Ehdottomasti kannattaa korokepaloja käyttää, ja se kannattaa saman tien siihen kaiuttimen hintaan mukaan tingata, että saa ne korokepalat sinne. Antti Kuiri, olikos Ville Volva tulossa ensi kesän Hifistorin demopäivillä? Ette olisi tarkoitus ekaa kertaa tulla oman Skoda-projektin kanssa. Terveisiä Itä-Suomesta. No, morjesta sinne Itä-Suomeen. Kyllä se on semmoinen tapahtuma täällä Porissa, että silloin on kaikki esillä, että se on niin mukava tapahtuma, kun siellä on tosi paljon näkee, hyvää väkeä, tulee pitkin poikin Suomeen ja siellä on rento meininki siellä. Ja viime vuonna taisi olla siten, että heti tuli valituksia ja poliisit tuli sanomaan, että jos nyt puolen tuntia olette hiljaa. Niin kaksi kertaa itse asiassa. Kaksi kertaa tuli, joo. Siinä viimeisellä kerralla poliisit sanoivat, että jos nyt puolen tuntia olette hiljaa, että he kerkee tuonne maakuntaa ajelemaan, niin ei ne sitten enää tule valittaa, niin kuin sanomaan tästä melusta, että on kyllä tosi mukava tapahtuma. Ja Severny oli viime vuonna, sai siitä sitä 360 materiaalia, niin se oli kyllä tosi jees. Ja siellä on Volle, en tiedä missä kunnossa se on, mutta jos kaikki natsaa, niin mulla on bassot asennettu, mulla on uusi kotelo siellä, en nyt ihan varma tuleeko nelosen pämppäri vai kutosen pämppäri, mutta kaksi M5 kiinni ja yksi litiumakku. Mä oon sitä miettinyt, että mä hommaan siihen jotakin kautta, joko ostan ulkomailta tai sitten kysyn esimerkiksi akkupojilta, että onko niiltä, saako niiltä litiumakkuja, onko jotain diiliä tiedossa, että sais testiin edes yhden litiumakun ja laittaa sen kahden M5 perään ja katsois, mitenkä se jaksaisi soittaa yhdestä akusta. Koska mä oon nähnyt semmoisen videon, missä kahdesta mikäs se oli se Z2BDD, se iso lankku, yhdestä akusta oli kahdella Z2Bllä puolikkaaseen ohmiin per toi vahvistin ja vedetty 157 desibeliä yhdellä 15-tuumasella. Elikkä se, että siellä on se yksi akku, niin se monesti riittää pelkälle burpille. Jos mä saisin laturia sinne sen verran, että mä pärjäisin yhdellä akulla, niin se on ihan mielenkiintoinen juttu, jos se onnistuu. Ellis, ne korokerenkaat on aivan piip kalliita, kun koko levy saa samaa hintaa, mitä pari maksaa. Joo, mutta no sitten kun se pelti on, tiedätkö, tämmönen monikulmanen ja kaiutin tulee siihen suoraan ja sit sä leikkaat, ostat vanerilevyn ja leikkaat ja laitat sikamassaan siihen ja lykkäät kiinni ja toteet, että sinne jää puoli senttiä rakoa ja lykkäät lisää sikaa. Siitä tulee niin kaamea tulos siitä, että ehdottomasti toi rinkula, mä ainakin liputan rinkuloiden puolesta, koska se, että sä otat vanhan kaiuttimen pois, sit sä laitat niillä vanhan kaiuttimen ruuveilla sen rinkulan siihen, sitten kaiuttimen mukana tulee ruuvit, sä laitat sen uuden kaiuttimen siihen, se on 10 minuutin homma. Sen sijaan, että vähän yläjyrsintä käymään tai pistosahaa käymään ja sikapossumassaa ja ei. Juhi 981, pitäisikö tulla elokuun jälkeen Porin johonkin demoihin, mopolla olisi kiva päästä. Mä en tiedä, onko elokuussa Hifistorian demopäivät, ne on joku heinä tai elokuussa. Ja sitten ehkä Kespalenkki-tapahtuma tulee
Kespalenkki-tapahtumaa ollaan pitämässä luultavasti kesällä, niin sielläkin olisi kans Volvo ja ehkä sitten Paula Doom-koteloa ja näytillä. Se Doom-kotelo tulee kans olemaan aika siisti. Doom! Mutta siitä sitten, Satan. siitä sitten kun keritään tekemään. Harkitaan. Volle on paikalla vaikka palasina, kyllä. Jos käy ihan törkeen huono tuuri, niin mä tuon bassot ainakin näytille ja vaikka Volvon hylsyn sinne parkkipaikalle. Jaska. Jos on yksi 12-tuumainen sedan, niin miten kannattaisi toteuttaa, että painetta mahdollisimman paljon? Se olisi sitten konttiseinä. Eli teet koteloa, takaluukun täyteen koteloa, laitat yhden 12-tuumaisen ja yhden 6-tuumaisen putken siihen. Jos sulla on semmoiset kaatuvat penkit, niin siihen, niin kuin Christianilla oli, siihen niin kuin vaneri ja sitten siihen vassoja. Jos ei se ole mahdollista, niin sitten ehkä supi hattuhyllylle, portti hattuhyllylle ja sitten koteloa sinne, mutta se on tosi tosi vaikea tehdä. Silleen, että se ehkä saa. Mä en välttämättä ehkä menisi tekemään mitään 4ST pämppäriä tai tämmöistä näin. Se on monesti menee aika... No, mä en ole yhtään toimivaa vielä kuullut. Siis sedani on ylipäätään tosi vaikea saa soimaan lasille. Niin. Se on. Jää aina kaikki siinä konttiin tai jonnekin muualla se paine. Se on aina. Nimimerkillä kokemusta on. Jep. Juhi 981, ei mitään, hyvät työt. Me roikutaan täällä vielä noin tunnin verran ja vastaillaan tyhmiä kysymyksiä. Ja sitten, sitten mekin painutaan nukkumaan. Täällä on kuitenkin 71 katsojaa vieläkin kahden aikaa lauantai yöllä. Voi jumprahuti. On ollut kyllä sitten halvat kännit, jos niinku täällä mieluummin on. Kun... Tai sitten kato, kun ihmiset alkaa nyt pikkuhiljaa valuu pois baarista, kato. Ne käy nakkikioskilla. Nakkikioski. Jos joku katsoo tätä nakkikioskin jonossa, niin pistäkää kommenttia. Siitä olisi kova saada kuule joku selfie tai joku. Mm. Nakkikiska jonossa, peränurkan striimiä. Monesti tuossa nyt noin puhuu noista PA-supeista ja näistä, niin monesti justiinsa se ei tarvitse olla kovin montaa 100 wattia siellä tehoa, niin ne soikin jo hyvin, varsinkin kun se on johonkin 4 ohmiin. Niin mä oon niinku yllättynyt semmosistakin supeista, jos on tyyliin vaikka 15 wattiakin vaan vahvistin tehoa, mutta kun se on oikein mitoitettu ne kaikki ja oikein sijoitettu se suppari, niin kyllä silläkin melkein poliisit saa paikalle. Ellis, itse katsoin hetken aikaa baaris. Oikein. Loistavaa. Aleksi Törmänen kysyy, miten saan... Kato Ville mun haloo! miten saan soimaan 1-12-tuumaisen ja 3-osen putkella? No Hartikaan just vastasi, 3 ei riitä. Kyllä 3-tuumainen riittää. Se vähän riippuu tehosta. Niin. Että kyllä siihen, jos 3-tuumainen, niin siihen ei hirveen isoa koteloa saa, muuten se viri laskee. Sen virin kanssa kannattaa niinku tsekkailla jotain MaxBoomin foorumisilta, löytyy esimerkiksi toi kotelolaskuri taikka sitten Vini SDL, katsoo vähän, että mihin se 3-tuumainen putki riittää. Että jos se on täyspitkä 3-tuumainen, niin se on muistaakseni pituudeltaan vaan joku, mitähän mä valehtelisi. Ei se itse asiassa ole juuri mitään, koska no, en nyt muista ulkoa kuinka pitkä täyspitkä 3-tuumainen on, mutta
virittää sen kotelon johonkin 3-7 on aika turvallinen viri, mihin sen voi virittää. Jos sulla herkästi jää liian iso kotelo, niin se viri voi mennä ihan karkuun jonnekin liian matalaksi tai liian korkeaksi. Niin kyllä se kannattaa tehon mukaan katsoa. Silleen, että 6-6-6-6-6-6. No 6-6-6 on hyvä kotelo. Mutta se vähän riippuu siitä, tuossa Jeremiaskin sanoi, että ei todellakaan toimi kaikilla. Se riippuu ihan siitä, mitä hakee sille. Mm. Niin, ja sanoo sitten vielä, että jollekin supille se kutosen potke voi olla liian virtaava. Joo, pitää ihan paikkaansa. Se on semmoinen peruskotelo, 666. Toimii tosi moneen, mutta sitten saattaa se liikerata karata jossakin vaiheessa. Juu, Mersu-harrastaja tuossa sanoi, että monesti autoissa on lisävarusteena Bose Audio, Harman Kardoni, mikä Burmisteri vai mikä se olisi toi? Oi vitsi, nyt se katos valla. Tuosta kötti auki tosta. Mä katson tätä. Burmisteri tai Lingdone Sound System, niissä ei ole tehoa juuri mitään ja soi silti. Joo, esimerkiksi tossa nyt oli tossa Bang Olufsen vai mikä se on? Oli tossa yhdessä Audissa. Niin siellä oli ne hienot kaiuttimet nousi koelaudasta ylös. Diskantin diffuusorit nousi koelaudasta ylös. Mun mielestä diskantti on siellä alla ja siitä koelaudasta nousee semmoinen lautanen ylös ja sitten se ohjaa niinku sitä ääntä. Ei sinne tarvitse juuri mitään tehoa ja se soi kyllä tosi nätisti. Mutta se, että niissä sitten näissä oikein lisävarusteseteissä, niin sitä bassoa ei oo. Että se soi tasapainoisesti ja aika flätisti kyllä, mutta sitten se basso puuttuu sieltä, niin monestikin joudutaan asentamaan joku semmoinen pieni 8-tuumainen tai 10-tuumainen basso sitten siihen rinnalle. Yleensäkin tästä kotihivistä, niin kyllä mulla on Musilabin 2x45-wattiset kaiuttimet tuossa telkkarin reunalla ja kyllä niistäkin potkii basso ihan kummallisesti, tai siis niinku ihan hyvin ääntä lähtee, että ei se tarvitse olla kilowatteja. Mersu-harrastaja sanoi ainakin Harmakardonissa peräkontissa on 2 8-tuumaiset subit. Joo, ja sit mä oon semmosiakin nähnyt, missä on esimerkiksi supparit on 4-asteen pämppärissä takapenkkien alla. Jossakin Mersuissa on semmoinen ja siinä on niinku, siinä keskellä autoa tulee refleksiputket sieltä niinku penkistä läpitte. Että ne on ihan kummallisia, siis aivan outoja viritelmiä välillä näkee noissa. Svedu kysyy, miten saa mun 4x Markki Vitosen pläkit soimaan? 3 kiloa tehoa, 8 putki ja 2 8 viri. Sullahan on se iso kotelo siellä, taaksepäin ampuva se portti ja passot ylöspäin. No, miten sä saat? Se on kyllä niinku lähtökohdiltaan jo hyvä se kotelo, mutta se voisi olla, että jos siinä on ehkä pikkasen liikaa litroja, jos ei se nyt tunnu soivan, niin sitten saattaa joutua vähän typistää sitä koteloa, laittaa pari bassoa eteen, pari bassoa ylös ja tekee slottiportin sinne taakse ylös. Että ei pidäkään sitä taaksepäin ampuvana, vaan ampuu se siihen lasiin, koska Saabissahan on semmoinen aika, niinku, mitenkä mä sanoisin, semmoinen, okei, kiitos Ville tiedosta. Mä en olisi halunnut tietää tota. Kiitos mielikuvista. Kuva tai ei ole totta. Kuva olisi kiva. Niin, eli portti ylöspäin. Mä en tiedä, jos se kasin ottaisi pois ja laittaisi 2 6 putkeen ylöspäin ampulana. Mutta riittääkö sitten siinä kotelossa se syvyys, että nouseeko se viri kauhean korkealle? Eikä mene. Se on kato huumoria vaan meidän kesken. Ei
Laittakaa ne kuvat. Ei mun sähköpostiin. Ei. Ei ole minun sähköpostissa, se on joku muu santikko. Millain nyt ihan CX-X kysymys taaksepäin, että millain sulla riittää nuo jännitteet, kun sulla on 5-vitonen Optima ja 9-vitonen Varta ja kuitenkin vanha DXII plutoniumi päätä. Nehän on aika virtasyöppöjä, jos ei ole se, mikä se on se uusi malli, HCX. Ne on aika virtasyöppöjä ne vanhat plutot. Uskaltaako vetää? Pysyy kuitenkin, pysyy 12. Geini 1/4 ja pysyy 12 voltis. Varaa olisi vääntää vielä. Niin se on HCX eikä DXII. No mä sitä ajattelin kans. Joo, koska se vanhat, varsinkin se HP tai se harmaa runkonen, se vanha Pluto, niin se on niin virtasyöppö, ettei mitään rajaa. Se HCX on ihan eri planeetalta se koko päätä. Ja siinä välissä oli semmoinen ohjainkorttiviallinen, vähän semmoinen mutumalli, harjoitusmalli. Big VFX, tuli vaan tänne siksi, että haluan tietää ton kissan nimen. Haluatko sä tietää ton kissan nimen vai haluatko sä tietää tän kissan nimen? Svedulle, Svedu laittoi, että Sviddu ei tullut mieleen toi bassojen siirtäminen, pitää pohtia tuota. Joo, siinä on yleensä se, että jos sulla on niinku vähän liian symmetrisesti ne bassot siinä kannessa ja sitten portti taaksepäin, niin yleensä se niinku, jengi on alkanut tekemään nyt niitä koteloita, että se on mahdollisimman kaukana siitä portista ne bassot, niin silloin kaksi eteen ja kaksi ylös, ne voi olla ihan siinä etureunassa. Niin silloin se on niin kaukana se, siitä portista ne bassot, niin niiden imppi pysyy aika pitkälti saman, ja sä saat periaatteessa enemmän tehoa perille. Se, että se olisi ihan, kun sulla on nyt aika symmetrisesti se koko levyn keskelle laitettu ne subit, niin se voi olla ehkä vähän liian. Niko Lintoja, eikö Ville sun sylissä on viitu ja sohvalo mustis? Elikkä tää kissa täällä on... Onko nyt 8-vuotias, 7 vai 8-vuotias Yoshi, Yoshi, tulee Yoshimotosta. Meidän ensimmäinen kissa on aika laiska, mutta silloin juoksee ja huutaa, kun käy paskalla. Ja sitten tässä on Viiru, ja ne löytyy itse asiassa ihan Facebookista, Yoshimoto-santikko. Ja Viirusantikko nimeltä. Siellä on Paula tehnyt molemmille ihan omat Facebook-accountit, että hän pääsi pelaamaan jotain Farmvillea vai mitä se oli. Mersuharrastaja, eikö YouTubessa olisi joskus ollut ominaisuus, että video voi tehdä videovastauksen? Tee peremurkan videon kerran videovastauksen, mutta en sit löytänytkään, miten se olisi saanut tehtyä. Mun mielestä se videovastaus toimi siten, että sä niin teit videovastauksen ja sit sä linkkasit sen kommenttiosioon ja sit se pystyi siitä jotenkin... Mä muistan kans tommosen niin osion on joskus ollut, mutta en muista sitten kuolemaksenikin, että mitenkä se olisi toiminut. BigVFX, söpöjä kissejä, niinhän ne on. Karvan lähtöaika on kova. Meillä on kaikki paikat täynnä karvaa. Siinä vähän karvaa Alfardille, noi. Hei vain hei. Joo, meillä oli hyvä keskustelu. Oi voi, se voipi olla, että me lyhennetään tätä striimiä. Ja lähdetään tossa pikkuhiljaa vaikka puolen aikoihin, jos me vedettäis. Niin alkaa keskustelu sen verran hiipumaan ja se tekee sitten sen, että alkaa väsyttää. Ja sitten ei ole
ei ihan hirveän hyvää videomateriaalia, jos tässä vaan haukottelee. Kerro. No, jos sun on ihan pakko, niin joo. Me katsotaan sitä Ville kanssa sit yhdessä. Katsotaan ennen kuin mennään nukkumaan. Se taisi olla, kun sä mittailit, johtaako ilmastointiteippi sähköön, niin sulla oli huipputekniset lisävarusteet, niin mä tein samanlaisen tällaisella joka kodista löytyvällä flukilla. Juu, joo. Se oli hassu se. Se ilmastointiteippihomma, kun joku sanoi, että se johtaa sähköä, että se olisi niinku polttanut jonkun sulakkeen tai vetänyt oikosulkuun. Ja onhan siinä jumalaton vastus siinä, eikä se mitään alumiinia ole se teipin pinta, vaikka siinä voisikin olla jotain. Mutta ei se ainakaan 12 voltin jännitteellä, niin ainakaan lyö oikkariin. Pitäisikö mun riipasta sit suihkuun vielä ennen? Että mun tarvii aamusta mennä. Siis se on ihan up yours. Bah. Joo, eiköhän me aleta pistää vähän purkkiin tätä striimiä. No mitä Ville? Öitä vaan VatEX ja Ville ja kaikki muukin 63 katsojaa. Kiva kun tulitte taas seurailemaan ja oli kiva vastailla kaikennäköisiä kysymyksiin. Ja tuoko Beyer Dynamicsin DT8080 protti sulle testiin? En minä tiedä. Beyer Dynamics. Ei kyllä oikeastaan ihan hirveesti herätä ainakaan haluja lähteä testailemaan. Niko Lintoja kysyy, että yhden kyssärin jaksaa vetää, että on kuullut, että DD on porvareille. En mä nyt tiedä, onks mä nyt kauhea porvari. Niin. Se on tota, halvimmillaan basso on mitähän 59€ vai 69€ maksaa. Niin. En nyt tiedä, onks se niin porvari juttua. Ei muuta kuin Jeremialle hyvää yötä vaan. Öitä. Huomenna kelkkailee. Voi jumprahuti, onks jossain lunta vielä? 1000 voltin jännitteellä ne mittari näytti vastukseksi yli megaohmi. No se on kyllä, mutta on tuossa nyt kyllä jännitettäkin. Jos sitä huomenna harrastaisi krapulaa. No niin. Sekin on tietty valintoja. Milloin se meni, että krapula kyllä tulee, mutta minä määrään päivän. Jaa, ei täällä Porissa ainakaan. Täällä tuli vähän aikaa lunta ja nyt tässä on kaikki sulanut pois jo. Eihän, on täällä jotain läikkiä sieltä. Jotain, joo, mutta tieto on kaikki auki melkein. Paitti Leppäkorvassa, siellä on aivan sohjos, et ne tiedät. Kepa Kolari, parhaat passot eri hintaluokissa, halvin ensin. Voi jumprahuti. Ei juku, onks pohjoisessa vielä noin paljon lunta? Uppoo vyötäröön myöden, sanoi Jeremias. Oho. Ei muuta kuin kelkkailemaan, siellä on varmaan pirun nätin keli, kun alkaa aurinko paistaa ja kevät puskemaan. Komea vetää siellä. Toista se on täällä etelän lämmössä. Täällä ei tule kuin vettä. Jos parhaat passot eri hintaluokissa halvin ensin, niin halvin mahdollinen, minkä mä kehtaisin ostaa. Niin tota, jatketaan ehkä seuraavassa videossa. Nyt tulee niin, täytyy miettiä niin paljon. No voisin mä sanoa tästä, että tota, satasen hintaluokassa ei oikein oo hirveen monta passoa, minkä mä kehtaisin ostaa. 150-200€ luokassa alkaa pyöriä sit jo Alphardit, Ground Zero Radioactivet, DD600-sarja. Siinä on semmoiset, että se mikä ottaa eniten silmään, niin se kannattaa ostaa. Ne on kaikki aika vertailukelpoisia keskenään. Ehkä DD on niistä monipuolisin. Nämä vähän kategorioitteen nämä
matala mustaru, tai mustarunkone ja tää on vähän niinku lörrebasso ja 600 sarja sopii niinku molempiin. Sitten mennään 300-400 euron luokkaan ja sitten alkaa löytyä jo hydrogeni, joka on ihan törkeen hyvä subi. Sitten siitä ylöspäin niin melkein ehkä menee sitten jo DD9599 sarjaa ja siihen se sitten oikeastaan jääkin. En mä lähtisi ostaa mitään ihan järkyttävän kalliita subeja, koska sitten pitää olla ihan kipeästi tehoa siellä. Niin, no joo, no vähän riippuu sitten mikä on niinku... Älä unohda F-in bassoja. Voi vitsi, kun olisi yksikin F-in basso ollut käsissä hyppysissä, niin ei pysty sanomaan, että onko se hyvä vai huono. Se on tosi paha lähteä vertailemaan semmoista bassoa, mitä ei ole päässyt häplimään. Sen takia ehkä se vähän on aika pitkälti DD ja Ground Zero pohjasta, kun niitä on päässyt tosi paljon häplimään, mutta nyt tämä Alfardi alkaa nostaa silmiään ja yksi mikä on nyt, no mitähän mä sanoisin, mitäs muita niitä on mitä päässyt, no kaikki Alpinen tuotteet on päässyt testailemaan ja massive suppareita en ole päässyt yhtään vielä katsomaan, ne näyttää kaikki ihan DD Redline sarjan vastaavilta taikka sitten samaa kauraa kuin Dynamixit ja tämmöset, mutta paha siitä on vetää niin kuin suoraan johtopäätöstä kuvista yhtään mihinkään. Kateille kanssa hyvää yötä. No hyvää yötä. Milloin Defbound se tulee haisteluihin ja maisteluihin? Ei kun pistäkää sitten powerlineaudio.fi ja Vikki Partalalle viestiä, että koska Defbound se tulee mulle haisteluun ja maisteluun. Joo, Vikki on lähtenyt tuolta chatista oikein. Vikki oli tuossa alussa meidän kanssa täällä ja oli mukana tuossa keskustelussa ja anto jossakin keskustelussa lukee se WhatsAppi, toi puhelinnumero, että pystyy laittaa suoraan maahantuojalle viestiä. Pääsääntöisesti me unboxataan ja testaillaan semmosia subeja, jotka tulee johonkin. Toinen oli aika poikkeus, että tosta joutui hiukan maksamaankin, että ton sai tohon, koska se tulee nyt testiin sitten Ground Zero Radioactiven tilalle. Ja tää menee sitten Christianin autoon, tää hydrogeeni. Mitä? Onks sul Ville joku kiikaris vai? Etkä oo mulle mitään puhunut? Death Bounce. 32 tuumainen Death Bounce. Mitä tietoa Crescendosta? Crescendossa on ainakin se Exo-sarja, mitä mä oon Exo-videoita kattellut, niin ne on ihan ok tuotteita ne. Crescendo-aution päätteetkin ne tuntuu olevan aika hyviä. Että niin kun alkaa nykypäivänä olemaan tosi paljon semmosia merkkejä, että ei voi ihan hirveesti mennä vikaan, jos ei nyt ihan kaikista halvimpia lähde ostamaan. Kaikista löytyy hyviä, löytyy no F-bassot ja jenkkimerkit alkaa olemaan aika hyviä. Nyt Venäjältä tulee sitä Defbonsea ja tota Alfardia. Alfardi Defbonse taitaa on sama mallimerkki ja sitten tulee Pride Audio, niin ne alkaa olemaan jo niin hyviä subeja, ettei mitään rajaa ja jo hintansakaan pahoja. Jumalauta, silloin komea letti niin kuin. Ui vitsi, jatkokysymys. Brasilian amps, Tara amps. Tara ampsit on kuuluisia siitä, että syttyy tulee. Mutta samalta eri tehtaalta tulee sitten nämä Sound Digitalit, jotka on mun mielestä vielä toistaiseksi keijupölyvahvistimia. Mä en tiedä, mistä se teho tehdään. Mulle piti tulla testiin kaikkia Sound Digitalin päätteitä yksi kappale, jopa 35 tonninen, mutta niitä ei näkynyt, niin en tiedä. Yhtä on päässyt häplimään päällipuolelta ja vähän kyllä mietityttää, että mikä ihme siinä on, minkä takia ne on niin hyviä. Kaikki sanoo, jopa maahantuojakin sanoo, että ne on ihan törkeen hyviä, mutta ennen kuin pääsee testaamaan, niin aika paha sanoo niistä.
Keijupylyä on monissa. Näihin tunnelmiin. YouTuben buzzboosteista, YouTuben videoista senkin verran, että YouTube tekee sitä, että siellä on leikkaa 16 kHz, niin kaikki korkeat pois. Niin. On vähän semmoista ja tämmöistä ne YouTube-videot. Mutta ei mitään. Kiitoksia tästä striimistä. Toivottavasti mulla on ääntä vielä huomennakin. Ja me ruvetaan lopettelemaan ja keräilemään kamat takaisin. Tänään me käytiin nää läpi, ja niistä tulee erikseen sitten vielä videot YouTubeen. Mutta toistaiseksi tää ainakin tää kamerasysteemi toimii, joka on tosi hieno homma. Nyt me saadaan parempilaatuista tavaraa julki, ettei me olla enää minkään ihmeen pienen mikä tää on tää webbikameran kanssa, ja me saadaan nyt, ei nyt full HD:tä, mutta 720p:tä ollaan tänään koko päivä striimattu. Ja sitten meillä on ollut mikseri tossa ja mikrofoni, ja kokeillaan ensi kerralla sitten vielä niitä langattomia mikkejä, että siinä oli tänään joku häikkä aamusti. Katos. Se on hienoa, Jeremias, että pystyy sanomaan tolleen julkia, ei mitään. Kiitoksia. Ei meillä ole koskaan ketään mitään vastaan, mutta se, että ei jakseta aina välillä kuunnella sitä jatkuvaa päänaukomista, kun en mä nyt oikein tiedä, mistä kaikkialta se johtuu. Mm. Tässäkin mä oon hyvin selittänyt, että passo on pyöreä, kun sitä painaa, niin se liikkuu, niin että siinä on meidän tietotaito. Jatketaan jossakin vaiheessa, varmaan ensi viikolla kokeillaan sitä striimaamista vaikka sieltä hallilta tai jotain, jos toi Hartikaisen Ville eksyy tänne Poriin asti, niin katsotaan millain tää meidän mobiilijuttu toimii sitten siellä. Tuleeko siitä suttua ja sekundaa vai mitä. Mutta näihin tunnelmiin kiitoksia, hei, me päätämme tämän täältä tähän. Tuolla on kone, tosta pitää painaa. Hyvät yöt.